Mikan ja Samin, eli Samin ja Mikan mutarallin tänään teille tarjoilee Foster's-olut ja huomiset Nelinpelin pikkujoulut. Vai mitä, Sami? Minä en tarjolla mitään. Sami ei tarjoa. Samilla ei ole mitään myytävää, eikä annettavaa, eikä... Mulla on tyhjät kädet ja kädet täynnä paska. Nyt välttämättä tota tarvinnut tietää, mutta... niin. Sattuuhan näitä. Haluttaisiin kuvitella susta parempaa. Jee, jee. Selkeästi intoa täynnä. Mä oon ihan vitun täynnä intoa. Lähdössä tähän projektiin. Mä oon ollut tänään 9 tuntia töissä katsomassa ihmisiä Black Friday-tungoksessa. Toloni on mukava ja aurinkoinen. Onneksi mulla ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Joo, ilona. I am. Ja mä olin siellä, mä olin saatana luolassa koko päivän tekemässä kahta settiä koko päivä. Se on oikein. Sven tasty. Liimasitko tarroja limonpulloihin, eikö tölkkejä? Ei meidän tarvitse tehdä niitä enää. Ai joo, se on hyvä. Ei enää meidän hommaa. Jukka jossain kohtaa aina sitä nauraskeli, että siellä se Mika laittaa tarroja limontölkkejä. Niin, verkiksen parhaiten palkattu tettiläinen. Anteeksi, mä naaran, mutta oi vittu. Ties mikä oli mun mielestä kaikista paras, mitä mä oon ikinä tehnyt se. No? Vedettiin varmaan, olisikohan tullut joku 4000 pulloa niitä helvetin limppareita, niinku pulloja. Laitettiin varmaan 2000 niistä tarrat. Ja sit todettiin, että niissä on väärät tarrat, pitää laittaa uusiksi. Hyi vittu! Jep. Okei. Fantastic. Itse mä laitan Twitteriin hienon kuvan meistä, mutta näköjään se ei tägää sua siihen siltikään, vaikka mä kyllä tägäsin sut siihen. Mutta mä en kirjoittanut sua siihen, mä tägäsin sut siinä niinku sen share-ohjelman kautta. No, koska sun pitäisi varmaan laittaa niinku at-taktiikka siihen, jos haluaisit. Niin, mutta kun siinä lukee siinä erikseen, että jotain tag players, niin mä laitoin sut siihen niinku siinä sen share-ohjelman kautta, siis tuolla pleikkarissa. Just. No joo, sama se. Eipä sen. Ehkä me just selvitään. Niin. Koska me ollaan jo pelissä. Me ollaan! Burn. Ei burn. Disco Inferno. Disco Inferno. Tota. Haluatko pohjustaa, mihin me jäätiin? Me jäätiin siihen, että me ollaan yksi lumbermilli käyty jo heittämässä. Ja me aika pitkälti suunniteltiin meidän reittiä täältä näin. Kyllä. Lähdetään tästä. Uup. Me todennäköisesti kaadutaan tuohon jokeen, mikä on tuossa suoraan edessä. Sitten meidän pitäisi vetää tuommoinen strateginen ekskursio mäen päälle, missä mä en ole koskaan käynyt, mutta Sami on käynyt ja sanoi, että se oli muun muassa ihan helvetin hyvä reissu. Ja sitten tämmönen tosi pitkä Via Dolorosa täällä, missä on pari lätäkköä välissä, missä kumpikaan me ei ole käynyt missään vaiheessa ilmeisesti. Ja sit meidän pitäis päästä tuonne Lumbermilliin. Tähän menee varmaan seuraavat 4,5 tuntia, mutta... Katsotaan miten käy. Tää on toiseksi viimeinen mappi. Näin on. Mä kuulen, lyön koneet käyntiin. Joo. Mä näkisin, että tota meidän ihan ensimmäinen pointti on saada meikäläinen yli tosta joesta. Niin on. Mä mietin sitä, että jos mun menee eikä. Sun pitäis mennä siihen jokeen. Niin. Ai niin, oliks tää nyt tää tukitaktiikka? Kyllä mä näkisin, koska musta tuntuu, että mun pitää samanaikaisesti niinku siis leikkiä pionikommandoa. Ja sit sun pitäis tukea mua siinä. Pääsetkö vielä siitä? Katsotaan. Joo, sun se kärry se. Niin, Sami, kun Mika sanoo pysähdy, tottelee, älä kysy. Niin. Ai, agree. Käännän vähän täältä kauempaa, kun toi vaunu ottaa muuten tuohon puuhunkiin ja jumissa. Noni, deflokki, johan liikkuu. Jos mä katon, missä se on tuolla, on toi joki. Push it real good. Näin on. Takapyörä vaan tyhjää pyörii siellä. Tähän ei se on totta. Kova yritys päällä, mutta... Espoon faija ei oo tullu Suomen pikkujouluihin silloin.
Mut pistiksi. Sillä on angin. Eikö niin, mulla on vittu totta. Mulla on angin. Haluatko sä mennä tosta mun oikealta puolelta? Niin? Joo, niin mä vähän spekuloin, koska se virta vie niinku sinne vasemmalle muistakseni. Niin... Vie, joo. Niin. Mä olen nyt mun pitäis niinku... mennä silleen, että mä saisin niinku, siis mä vähän niinku spekuloin tossa, kun mä kattelin vaan eilen sitä. Niin tossa on toi puu tossa vastarannalla, mun pitäis niinku melkein automaattisesti ottaa kiinni siitä puusta ja jep. Ruveta vinssaamaan, koska mulla on tää. Hei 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 hei, sä työnnät mua! Upsidei siis, mihin selvettiin se otti kiinni? Se otti tonne sun pitu tukkeihin, voi pittu toi meni killiin. No joo, ehkä se jopa. Ups. Niin nää pitää vempata kotona, kyllä. Ootko ikinä vempannu anginissa, se on parasta. No en kyllä muista, että olisin niinku tarkoituksella niinku kiinnittää huomioon. Okei. Okay. Let's fuck. Joo, minä koitan katsoa semmoista niinku hyvää etäisyyttä tohon, millä mä pääsen tohon kuuseen kiinni. Joo. Mä en liikahda ennen kuin sä tää näet, ui vittu, näyttää siltä, että sä meinaat kaatua. Mä vaan hiivin Oma. Tänne niinku. Vittu, tää tulee päättyy hyvin. Hoplaa. No niin, nyt mä sain sen vinssin kiinni. Kato, Harja Kimmo on paikalla, wuhuu! Mä sain sen vinssin kiinni nyt tonne. Nyt sun pitäis periaatteessa niinku hivuttaa siinä mun tukkien vieressä silleen, että jos ne lähtee... Lähtee kaatuun. No, mä oon valmis. Mä vedän tämmösiä niinku... Partien poika. Tää menee ihan vitu. Vitu hyvin. No niin, mä oon sun tukena. Mä väitän, että vittu Igor ja Vladimir ei oo tajunnut tätä, että ne voi tukea. Varmasti. Tukella. Ei kun rekalla. Mä en meni. Sä oot jumissa. Vähä. Hyvinhän se meni. Noni. Ei oo mitään. Se tuntui pahemmalta tohon toiseen suuntaan jostain syystä. Niin, vaikka mulla oli silloinkin niinku... Ei ollut mitään messissä. Mm. Pitäis vetää tommonen ihan snadi. No, mun pitää vetää tää mutka suoraksi tästä näin aika pitkälti. Että... Joo. Sit sun kannattis mennä kyllä eeltä. Sun pitäis niinku scoutata tilannet smäessä. Okei. Niinku jos mitenkään pääset siitä ohi. Hetkenä, mihin me ollaan nyt menossa? Suoraan? Tänne mihin mä oon menossa. Eiks me kannattis mennä tosta niinku ei itseasiassa niin. Helvetti soikoo. Joo, mä... Niin. Fuck. eli vielä oikeelle. Täällä on tilaa nyt täällä takana, jos sä haluat pakittaa. Vai menks mä susta ohi? Mee ohi, mene sinne oikealle. Mä menen vasemmalta, koska siellä on ainoastaan tilaa. Me mennään sinne. Mä menen vasemmalta ohi. Vai? Koska oikealle ei ollut tilaa. Nimmä. Oikealla ei ollut tilaa mennä ohi, niin mä menen vasemmalta ohi, mutta mä käännyn oikealle nyt. En ymmärrä. No ei se mitään. Eiku mitä? Niin. Emme mennä sinne. Mitä vittuu? Mitä mä katsoin, että sen... Ai jaa. sitä me tässä ihmetelläänkin niinku. Joo. Chatin kanssa poikineen, että mitä helvetin operaatiota Sami oikein siellä tekemässä. Mulla on omat operaatiot. Mun pitäis kääntyä tästä nyt sitten tarkkaan oikealle. Mä menen tätä. Tästä tulee aika tiukka käännös. Ilmeisesti mulla on tukit joissa no, taas melkein. Tiukasta me tykätään, niin ei sillä niin. Ja kysymysmerkkejä vaan silleen, what? Why though, Sami? Eikö tää meni ihan hyvin? Kato nyt, mä oon täällä tiellä. Mä oon täällä tiellä. Ei oo mitään hätää. Mä jään nyt odottaa sua tähän. Joo. Mä oon myöt vetänyt mummimmon maasikkamehun. Tää ei oo mikään niinku... puita. Tää ei oo mikään kääntymistila ihme. Tässä konfiguraatiossa. Outo juttu. On, ehdottomasti. Nyt mä asun tohon. Mitä kyrvä? No vittu. Mitäpä karvapalli.
Aha. Mikä oli päivän suositun tarjous? Vitu hyvä kysymys. Tunti turpaa. Samsungin 55-tuumainen telkkari, joka maksoi 666 euroa. Oho, aika. Mä veikkaan, että se oli ehkä yksi suosituimpi. Saatanallista, nyt moi tää ihan linkussa tää helvetti. Vittu, tää on kyllä komea peli. Voi perseen karvat. Sami. No. En pysty tulla hakee sua. Miten vitussa sä oot siellä? Ei sun tarvit tulla hakee mulle, mutta voin tarvita jotenkin sitä vetoapua. Oi persee vitut. Tota... Joo. Pulmi! No enääpä mä painan kaasua. Komensi. Kyllä oikeastaan niinku väkivalloin tuo. Hyvä. Komensi pitää. Se on oikeastaan väkivalloin. Aivan itteli tohon tielle. Fantasty. Mä täytyy sanoa, että tää C... Mä annoin tän numero. C42010 on mun uusi suosikkirekka. Tää on jäätävän kova laite. No niin, sinne siis. Ja sitten tästä vasemmalle, joo. Kyllä. mä oon jumissa. No hyvä, mulla on sitä aikaa avata ensimmäinen kalja. Ei, kyllä mä niinku. Mitä, eikö sulla muka huomenna töitä? Ei, kun sä oot siellä pikkujoulussa, voi kyrpä. Mut mulla usein viikonloppisin töitä. En minä osaa sanoa. Olisiko viimeksi ruoholaassa? Et sä oon viikonloppisin töissä? Niin. Voi vittu, mikä onnekas paskia. Tota... Ja kun kieltäytyy tarpeeksi monta kertaa, niin jossain vaan sinun lopettaa kysymystä. Se on ihan totta. Mitä sä nyt huudat? No, mä oon tiellä, mutta viimeisestä tukit ei oo tiellä. Plus mä oon jumissa. No joo, Kimmo haluis syödä kaljaa sun kanssa. Tota, no, miks mä oon särkynyt huomenna sitä voisi tehdä, jos tulis Helsinkiin. Mitä mä oon tehnyt? Tuu taaksepäin. Voi nyt vittu! Arvaa, onko tästä helppo pakittaa tässä asennossa? On. Niinku valmiiks on vittu kä... Voi laita vapaa päälle ja sit hivut taaksepäin. Joo. Mä sanon sit, kun sä oot tarpeeksi. Joo, toi mun vaunu vaan menee nyt tonne vitu ojaan. Nyt on ojaan. Hyvä, nyt on vitu hyvä. Mä oon ottaa sun vaunusta kiinni. Mhm. Ja go! Tää ei niin tuu onnistuu ylämäkeen meneminen täällä tämän lasten kanssa, niin jos me jäädään vähän Juu. Koska mä en liiku mihinkään. Minäkään. Tapahtuuko mitä? Mä joo, liikun taaksepäin. Sä tuu Noniin! Noni. Herrekyyt. Mulla on ajokortti. Mulla on hyvä ajokortti. Kuuluu tehdä paljon asiaa. Mitäs? No. Tässä on kun nyt sen verran kiveä edessä. Nyt joutuu hakemaan uutta reittiä tosta. Tiedätkö muuten mitä, Mika? No. Tää tulee ole paskin reissu, mitä me tullaan... Me ollaan ikinä tehty. Mitä meinaat? kyllä. Näin mä meinaan. Jos siis säkään nyt pääsis siitä niinku siis kivuttomasti ylös, niin... No en kyllä vittu en. Se on ihan fakta. Tota, tää ei liiku niinku mihinkään tää maailma täällä. Voi nyt vittu! Ei se mitään, mä en oo päässy siihen pisteeseen ja mä oon nyt jumissa. Tota... Otas mä saan tohon puuhun kiinni itteni, mä katon saaks mä tehtyä mitään sen kanssa. Noni. Sitten mennään. Go. Go power! Tää ei niin tuu onnistu. Mua on enää 185 litraa bensaa jäljellä. On 150. Tää ei vaan niinku... Mä oon nyt... Tämmöis muuta... Miten sä voit olla jumissa siinä? How possible, Mika? How possible? Niin, saapa se.
Ai vittu! No niin. Mut kohta mä kaadun niinku tota vauhtia, jos mä pääsen ton vitsin irti, niin mut käy huonosti. Elää päästä. No mene eteenpäin, pääset sä eteenpäin. En, ei tästä mitään toivoa tällä hetkellä. Tää niinku ei. Saattaa yhteen puuhun tossa sivulla kiinnittää, mutta ei tosta niinku hyödy mitään tosta ton puusta. Miten tää voi olla vittu jumissa tässä? Hei, tuolta saa kiinni. Hoi saatana. Rupesin saman tien kattoo vaihtoehtoisia reittejä, mutta nää kaikki on kyllä ihan yhtä. Elä. Yhtä syöpää. Kato, nyt lähti bionikkomento. Hoplaa. Mulla on vähän tämmönen niinku Batman-meeninki tässä näin, että mä niinku flengaan ton köyden kanssa silleen niinku. Mä vaan pelkään heti, kun mä pääsin siitä köydestä irti, niin mennyttä mielestä. Meillä ei ole mitään toivoa päästä tätä mäkeä ylös. Ei vittu mitään toivoa. Ei on mentävä. Vittu. Lisää pieni kommandoa. No kun luovuta. Puuto loppuu. Luovuta, mä oon tulos täältä, kato hei. Kato ne, metsi tulee ihan täysin, mä työnnän sua eteenpäin. Tää on nyt tää viimeinen puu, jonka luona mä oon nytte. Tän jälkeen näitä puita ei enää oo. Wiggle! Vittu, sitähän mä teen. No nyt mä saan siitä puusta kiinni, mä voin wiggleta. It's you gotta believe! Se on kyllä totuus. Kyllä tää tästä vittu, mehän mennään. Ainoa ongelma, että bensat tulee niin loppuun vaan tässä. Niin tuleekin. Lähän Sami mehän noin kauas. Okei. Okay. You gotta believe! Kyllä mun pitäis periaatteessa ottaa susta kiinni nyt. Siitä ei seuraa mitään hyvää. Hallo? Mä kattelin tissi kuvi. Ai kato, en mä huomannut. Ui vittu, otapa. Mitä mä oon tekemässä? Pitäis panna kaasua ja sit hinaa sua. Jep. No niin! Sanottu, mä voin lopettaa. Mä en tiedä milloin sä voit lopettaa, kun mä en tiedä. Meillä on mua käsijarru. Ai vittu! Mä tuun ite alas nyt. Joo, mä irrotan nyt. Kiitos, mun on pakko mennä nyt eteenpäin, jos mä pääsen enää tästä. Noniin! Sä kuulostat ihan Gandalfilta, kun se tappelee Saarmanin kanssa. Vahingossa päästi käsijarru pois päältä. Tuo dieselmoottori, tommosen rekan dieselmoottorin tyhjäkäynti äänet on kyllä seksikästä. Miks sä et oo sillä vitun uralla edes tällä hetkellä? Koska mä oon tommonen 40 miljoonan tonnin laasti mukana tuolla, mikä... Ei vittu. Vittu, kun tuolla, jos tuolla oikeella ois puita, niin... Niin, ei siellä oo. Nee. Ei, no trees. Tässä mäessä on... yks... Oi vittu, yks puu. Ups. En. Aina päästä tarpeeksi lähelle sinne, mä saan sen seuraavat puusta kiinni. Eikö täällä oo puita? Se on viimeinen puu, se kuusi, mikä vieressä on. Tuo helpottais, jos sä olisit siinä urien päällä. Aijaa. Kiva kuulla. Mitäs jos mä vien tän mun vaunun tonne ylös, jos mä tuun hakee sut? Voisit tietysti jees, tässä pääset sinne asti. Mä luulen, että mä tuun pääsemään. Niin kun mä menen tonne periaatteessa siinä kohtaa, kun se tasoittuu. Voisin melkein ihan niinku siis... Sillä aikaa... Mitä tarvitaan sitä menovettä tänne joka niin. Tapauksessa? No siinä vaiheessa, kun sä rupeat tekemään sitä, niin mä just käyn... Mulla on hetkinen, tässä on... Tossa on kyllä...
Se on kyllä lepöä, mutta kuinka paljon se on lepöä, se on eri asia. Älä ohessa tommonen, en mä oon kaatumassa. Mä oon väkevä jätkä. Mulla on väkevä rekka. Mulla on 835 litraa tässä vielä. Sehän riittää meille hyvin. No jos mä lähden tulee sinne päin, mutta tää on sitä tuntematonta suuntaa sillä aikaa. Se on ihan ok. Vittu, täällä on kiviä taas tieltä. Kohti suurta tuntematonta ja sen yli. Se on paras paikka. Ja sit mä oon jumissa. Ei vitun puut, ei kun kivet. Menisikö tosta? Tosta se nousee. Mitä vittu täällä on? En tiedä. Ei näe mitään. Kiitos Twisted. Et sulla kova groove. Todellakin. Luotto korkeu. Vittu tää on jyrkkä tää mäki. Voi moro. Tilasin lisää pari kaapelia ja pari Ghostin paitaa, siinä on mun Black Friday ostokset aika pitkälti. Mä oon ostanut mitään, mä voin myyä niin helpotusti kaikki. Saatko myyjä? Myyntimies. Myyntitykki. Siitä mä en tiedä, mutta myyntimies on ainakin. Mene baby ylös, mene. Mene. Come on, bye. Siihenkö sä nyt hyödyt? Mene ylöspäin. Ei oo enää vittu, just ollaan kuule kuivalla maalla. Ane. Tuleeko sitä mitään? Ei tällä hetkellä. Tai me vaan niinku mudassa niin syvällä. Tää periaatteessa alkaisi toi kuiva kohta tosta, mut se kuiva kohta on niin paljon korkeammalla kuin mitä mun renkaat on. Niin tää eikö sä kiivitä tosta mudasta ylös siihen kuivaan kohtaan? Niin, se on sen sama homma mikä meikäläisellä on just nyt siinä. Joo. Mä oon kiernu itteni ne eturenkaat sinne niin syvällä, että vittu, et on ärsyttävää toi. Pidän tänne sivuuttaa, jos se menis paremmin. Tää on kyllä sit ihan suota tää. Tää mihin me ollaan tulossa täältä näistä. Ihan näin toimitus huomauttaa. Toim huom. You ain't the swamp now, baby. Time to die. Down. You're in the swamp now. Baby, you're in the swamp now. Kyllä. Skibi dabab. Dabab. Shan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 
Näs. Tää on sika pitkä matkakin vielä niinku siis. Kaiken hauska lisäksi. Oi, perna vitulla päähän. No niin. Selkeä. Ensin kaataa mun rekan. Tälleen uhkarohkeasti winchaan itteeni tommosessa yhdessä puusta, joka on mun ihan suoraan sivussa. Ei vittu, tää ei nyt tuu kyllä onnistu. Oi perse helvetti, mulla on 45 litraa jäljellä. No, lisää bensaa tulossa. No. Kuuluuks mitään? Joo, kaikki kuuluu. Kuuluuks tööttiä niin? En mä ainakaan nyt oo huomannu, mulla on aika hiljaisia telkkari. Honk honk. Kuka sä nyt meet sinne ylös? Et nyt vittu voi olla tosissas, et sä et nyt mee sinne ylös. Noni. Here I come to save the day. Yes!
pääsin ylös. Oh. Täällä on joku sun auto jossain täällä emmassa. Niin no, se on... Niin se on, niin se on täällä. Jeppi varmaan. Se watch pointti, niin... Nyt mä kuulin sut. Yes! Täältä tulee nimihirviö, tulee 432010 tulee. No hyvä. Mä olen nyt jättänyt vaununi tänne keskelle metsään, mä tuun nyt hakemaan sut. Fantastic. Mä näen sun trailerin. Hyvä. Here he comes to set the tank! Täysiii! Okay. Full speed. Fools speed. Fools speed. Noni, nyt mä oon sun rekalla. Voi elämän karut kävi, tehän tästä pääset tuon rekalla millään. Oi vittu. Mie on täällä nyt. No mä jätän tän silleen jotenkin strategisesti tähän noin venaamaan, et... Mm-hmm. Voi käyttää lisä... lisäraivaamiseen sit, jos on... Voi heissa. Mulla on 27 litraa, et ihan kuule voi tulla tankkaa mut saman tien. Voisit heti sanoa. Mä en tajun. Mitäs mä tuun tästä näin? Hello! Tuu sit, suoraan kylkeen. Kuinka kaukana mulla on tankata sua? Niin. Yeah! Ja rokki rupes soimaan. Sain fuel tanker. Oho! Fuel tanker. No niin. Kova keisari. No niin. No niin. No niin. Sitten lähetään. Kyllä. Tuuppas niin mennä. Voitais tehdä vikaan kenttään semmosia sääntöjä, ettei saa hinata omaa autoa. Pitää, jos on kumissa, niin pitää vaan toinen saa tulla. Tää kunnon niinku HC mode of HC. Joo. Käy. That's the way it's meant to be played. Sä joudut kyllä nyt vetää mut ihan sinne ylös asti, että... Älä edes kuvittele päästävästä irti sitä vissiin. En siis, eikin mä oon, koska tää on ihan... Tää tulee vielä jyrkemmäksi tässä kohdassa. Niin, niin mä tiedän, mä tulin sieltä alas. Niin. Todellakin se liikkuu. Meillä on vittu semmonen Siberian juna. Meillä on pitää mennä vähän tonne niinku seinustalle sille, että mä saan käännettyä to... noin tukit tohon. Venä, hetkinen, pysä. Niin, mun on 75 litraa, niin mä voin strategisesti tankata sen tässä niinku pitstopilla. En mä oo pellehermannisoinut vielä. Ei vielä. Täytyy myöntää, että mä vähän naureskelin sulle sen niille sulle. Sopiihan sika hyvin, niin. No niin. Oiii, käsijarru. Narukin. Häh? Ai niin. Narukin. Jumalauta. Napanuora kaksi. Kyllä. Sit mennään. Joo, mä juon kaljaa. Anteeksi, minä juon nyt kaljaa. Todellakin, Sami on pistänyt hösseliksi. Vittu, mä oon tänään tehokkaalla tuulella. Tässä on sit kiviä. Sami pitää niinku... Vähän petrata eilisestä. Vähän. Paljon. Kaksi kaatumista eilisestä. Meikäläiset on nolla. Kohtu on kiinni. Kyllä.
Vittu, tähän vetää vaikka kuin saatana hyvin sua ylös. Mm. 30 litraa minuutus kulutusta tällä hetkellä. Mulla on 20. 19, 18, jotain semmoista. Niin, tää oli kyllä, siis ton verran, mitä mä tulin tuolta, no, niin toi oli kyllä tää vaikein osuus tästä reitistä, että... Kyllä. Paitsi, et... I'm a push. Me gonna give you a push. Vittu! Push! Perse! Me gonna give you the push. No kun sä ajoit kiven päältä taas. Niin mä tiedän, mä kirjaimellisesti ajoit kiven päältä. Kivet suu. Tossa on toi mun valmiitos. Mä nyt mä koitan niinku asentaa tuohon keskelle tietä suurin piirtein. Mm-hmm. Pakko vetää nyt vasemmalle, kun mä asentan tuon valmiin. Tää on ihan hyvä. Nyt release. Joo. No niin, voit suorittaa. Mä käyn hakee taas tankkirekan messiin. Mä niinku hiputan tätä täällä pikkuhiljaa aina meissä perässä sitten. Joo. Jos tulee oikeesti hätä, niin meillä on sit bensaa taas. Joo, koska mulla meni 60 litraa tohon vitun mäkeen pelkästään. Kurkin sen takia. Okei. Okay. Aivan liian tehokasta toimintaa taas tällä hetkellä menossa. Tää on just hyvä. Niin, mut se yleensä kostautuu sillä, että... Niin, se on ihan totta. Menee liian hyvin, se karma vaan kerääntyy semmoseen karmapankkiin. Niin... Jossain vaiheessa sitten. Niin kuin se oli siinä joen viime mapin joenilityksessä. Tämähän meni tosi hyvin. Ja sitten me oltiin siinä muuta paikassa kiinni 45 minuuttia. Niin. Sen jälkeen. Hartolani on valmis liikkumaan taas. Bensakanisteri incoming. Seuraava mappi on karmapankki. Niin, todennäköisesti. Se näytti ihan hirveältä niitä kuvien perusteella. Ei mä laita... Hei! Ei tarvitse töni. Oho, mä vain kun tankkasin nyt. Niin se on ihan hyvä. Noniin, nyt on taas... Kaikki on tankattu. 255 alle. Mä väitän, että on 20 minuuttia, niin mä olen maalissa. Ja go! 20 minuuttia. Joo. No 15. 15? No eihän tässä... Me ollaan vittu viime... Tässä on suora enää jäljellä. No, mä annan sun olla tossa oletuksessa. Ihan niin kauan kuin sä haluut. Kello on nyt 21.36. Me ollaan 51 valmiita. Asia selvä. Kello päällä. Mä en siis koeta sabotoida sua niinku siis mitenkään vaan. Miksi? Why would you do this? Miksi sä pysähtyisit niinku yhtäkkiä? En mä pysähdy, mä liikun. Totta kai tänään, jos tota niinku siis tänään pelataan toistakin mappia. Kyllä. Se on kuule vartin päästä toka mappi jo pyörimässä. Tää vika. Muista, ottaa klipatkaa toi. Klipatkaa toi Samin ennustus. Ihme jätki. No, laittakaa siihen Nostradamas, Sami. Mä oon samaa mieltä Kyhmyn kanssa, että hei, turvaväli. Tässä pitää turvavälejä tarvita. No, meikäläisen tapauksessa, sillä kun mä tuun perässä, niin perä ei jää. Se on ihan totta. Perä on ihan aatterissa. Tää oli ihan jäätävän kova toi sininen jeppi. No, me saadaan ensi mapissa ajaa pelkästään niillä, että... Tää on niin helppo, että tässä voi jää ilman pitu tiflokkiikin. Kuuluisat viimeiset sanat. Älä oo tommonen negatiivinen neljä. Aa! Vesilätäkö? Niin. Okei. Okay. Ehkä me joudun laittaa tiflokin päältä.
Älä pysähdy siihen keskelle sit silleen, niin en ihmettelee mitään, koska pitää tulla täältä. Tää kiipee niin nätisti, kuule. Älä pysää. Tää on kuule ku alaikäistä tyttöä silittelis. Fuck. Mitä? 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 Kuka huu puhuu? Alo? Sami? Minä? Shut the fuck up. Lalalalalala. Shut the fuck up. Noni. Sami Saarlaisen statement, teillä ei ole mitään tekemistä nelipeli.comin kanssa. Niinhän sä luulet. Miks mun jutut sai tommosen äsken aikaa? Kot Fobba tulee tänne striimiin. Mä saan saanut potkut, ei se ty... What? Fobba sai potkut. Miten niin? No kun se oli siinä poliisien siinä Facebook-ryhmässä, missä ne haukkui ihmisiä. No ei se mitään potkuja oo tietääkseni saanut. Ei vai? Ei. Se no ei sit mitään. Kai, en mä tiedä. Googlestakaa saaks Fobba-potkut. Sami ei edusta nelipelin virallista kantaa. Mä edusta mitään kantaa. Mä puolueet. Samille ei oo kantaa. Sun Sami mitään mielipidettä tähän asiaan? Ei. Ei. Mulla ei oo mitään. Mulla ei oo mitään. Mulla ei oo edes hattua, sori. Mulla ei oo mitään. Oi vittu, mä luin chattia ajan metsään. Perse! Älä vähän, mun pitää pakittaa. Ootsä mun takana? Olen. Vittu! Hetki vaan. No mä voin kerkeä juoda kaljaa. Joo. Niin on se poliisimääs edelleenkin, mutta ehkä se ei tee enää vaan niitä internetpoliisitehtäviä. Se saattaa olla. Mä oon vähän jumistas tavallaan. No se on hyvä, että sä lähit kiertää itteäs sinne syvemmälle sinne metsään. Miksi sä vaan niinku peruuttanut saman tien siitä niinku ei tarkoituskin? No koska sä oot mun takana. No kuinka vitun kauas mun pitää tässä nyt oikein mennä? Eikö se ole ihan hyvä? Mä tuun tästä näin. Noni. Yes. Noni, taas homma etenee. Yksi huono puoli siinä, että mä oon kasvattanut viikset tosi pitkäksi, on se, että ne tosiaan kerää kaiken, mitä mä syön ja juon. Se on vähän vittumaista. Se on ihan sikavittumaista. Viikset täynnä kaleja. Ja pizzapaloja. Enimmäkseen parrastan pizzapalot. Ai niin. Tää on tarkasti. Varsinkin kun mä syön niin paljon riisiä nykyään, niin se on pakko tarkistaa ennen kuin lähtee ovesta ulos, että onko siellä mitään ylläreitä. Ymmärrän. No mut sulla on se sun kampaparta, niin sä voit aina sillä siis. Sieltä kuinka monta partakampaa mulla on? 3. No enemmän kuin 3. Oho. Yhdessä on, mikä ne on? Mitä nyt olikaan? Jotain villisiä piikkejä. Ja piikit. Siis piikkisiä. Kiikkisiä. Piikki. P niinku pimpero. Piikkisiä. Pilkkisiä. Pilkkisiä. Oi! Aika uhkaavasti just kyllä niinku niin ja sit tota sun kärryy tossa. No, en mä kattonut taakse. Verit sen verran tiukan tota. Tai paitsi niin tarkistat, ootko mennä sen oikeaan suuntaan. Oot. On. Mutta mä en välttämättä pysty tekemään noin tiukkaa käännöstä kuin sinä tässä samassa tapauksessa, niin jos jäisit silleen niinku... No okei. Okay. Hengaa. Niin kuin me puhuttiin viime striimissä, niin Venäjällä ei ole tapana katsoa taaksepäin. Onkohan Twitchissä hirveästi mitään partastriimejä niinku yleensäkään? No ihan vitu varmasti. Sä kato kuitenkin se Irle. Kategoria löytyy. Ajattelin, me ollaan vedetty... Vois vetää joskus vaan joku parran kampaus striimin pelkästään. Se olisi kova. Oli jo takarenkaat oli ilmassa. Takarenkaat on edelleen ilmassa, vai tou? Tota...
me ollaan... Mitäs mä olin sanomassa? Me ollaan vedetty tää niinku kolmella rekalla ja yhdellä jeepillä tää kartta tähän mennessä. Aika pitkälti. Mä oon vetänyt, niin, mä oon vetänyt tällä ja sillä iso pelkästään. Niin. Omasta vähän rallasi jeepilläkin, mutta... Niin on se, joo, mutta periaatteessa me ollaan vetänyt tää niinku ennätys pienimääräisillä vittumaisilla jutuilla. Moi! Ennätys pieninmääräisillä jutuilla. Joo, tää on sellaista. Siis ennätys vähän ollaan käytetty. Me ollaan mennyt nopeasti. En niin. Mm-hmm. Sami. No? Tuu takas. Ai vittu. Mä en oo kaatunut vielä. No hyvä. Ei jos paketit ei oo vielä levinnyt, mutta siis... ei ne ole vielä kaatunut, koska mulla on pakki päällä, tai siis jarrut päällä, ja vitsi on kiinni tossa noin. Oi vittu sun kanssa. Mä en ole vielä kaatunut. Sä pilasit mun 15 minuuttia. Mä en ole vielä kaatunut. Odotapa vähän, mä pudotan mun vaunun tähän. Niin, meillä on 7 minuuttia seuraavaa kenttää. No ei oo enää, koska sä vittu kaadoit sen sun rekan. Meillä on silti 7 minuuttia seuraavaa kenttää. Peli on taas. Niin mä en tiedä, jos mä irrottautun vinssiin, niin ehkä toi joko se... Tää auto kääntyy niinku... Tai sit mä kuvaan. Jompikumpi. Mitä vittua sä oot tehny? Hello! Oi nyt vitulla pää. Tota... Tässä ajattelit, että mä teen tän tilanteen korjaamiseksi. Jos sä pääset mitenkään niinku ajaa tonne toiselle puolelle, mihin mä oon kaatumassa niinku silleen. Mä voin ajaa kuule ihan mihin vaan. Vittu toi näyttää hyvältä. Jep. Screenshot time! Voi vitulla pää. Voidaan kertoa... En oo kaatunut vielä, mä oon loungeaan tässä näin. Mä veikkaan, että jos mä irrotan tuon vinssin, niin ehkä kaikki menee hyvin, mutta sit taas sen takia mä haluun sut tonne, niin kuin jos sä pystyt ajaa itsesi, niin jotenkin. Mä voin ajaa ihan. Sitä paitsi jos mä kaadun, niin sä joudut kerään ne paketit sieltä joka tapauksessa, niin... Ai niin vittu. Hehe. Mä irrotan vinssin. Et! Et nyt tee mitään. No, voit sä tehdä niinku töitä, eikä ottaa mitään vitun twiittikuvia siellä selfieitä. Tukkirekkojen kanssa. Tukkirekka and chill. Tota, niin mitä sä haluat, että me teemme? Toiselle puolelle vai? No jos mitenkään mahdollista, mutta siellä on mitä aina. Vittua siitä on hyötyä? No siis, voit työntää mua sieltä. Voit työntää mut suoraksi. Jos me tehtäis niin, että... Ei, et sinne ja työnnät mut niinku... Okei. Okay. Pystyy. Okei. Okay. Mä olisin tehnyt itseasiassa mieluummin niin päin, että me vaan laitetaan köysi muhun, koska se köysi on silloin niinku saman tien mussa kiinni. Ei se oo silleen sama, kun mä en voi nyt laittaa köyttä suhun, mä en voi hyväksyä edes köyttä kiinni, kun mulla on tää yksi köys täällä puussa. Niin, mut sit se on saman, kun sä hyväksyt sen, se on saman tien mussa, eikä siinä puussa. En mä usko, että se toimii niin. Okei, okay. Nyt. Jees, just noin. Mä nyt vaan painan kaasupohjassa sua päin. Niin, aika pitkälti. Anta vähän, mä suoristan tää, jos mä saan kon vittu pavaa. No ei vittu, nyt mä oon jumissossa. Voi vittu. Survot itse sinne. You're totally making it worse. No kun mä oon jumissa sussa. Ei vittu. Nyt toi mun takarauta ja vääntyy. Nyt sun tukit vääntyy! Ei, sä pilasit sen. Eikö se on just hyvä? Ei ole. Nyt mä oon oikeesti kyljelläni. Et ole. Mut koska mulla on toi vinssi kiinni, niin sitä ei lasketa. Tota, mut mä lasken tän kyllä kaatumiseksi. 5-5. Ei. Juu, fuck that. Juu. 5-5. Paska puhet. Haluut sä sitä apua? Päätät sä selvitä tosta ite. No 4 minuuttia aikaa sama. Voi vittu. Odotappa vähän.
Mä oon samaa mieltä, että vinssahtaa oikealta, mut kun ei mikään ei nyt samaa mieltä tän asian kanssa. No voit sä sitä koettaa, mä veikkaan, että se ei vaan kiinno mun kato hyväksyy vinssaamista silloin, kun mulla toi vinssi kiinni tossa noin. Joo joo, kyllä se antaa. No, voit sä mennä testaamaan sitä kuin... Mä pystyn sulle täältä puolelta. Mee sit sinne niin, mee sit sinne niin, kun sä nyt sä pilasit kaiken, niin... Älä oo tommonen, mä oon pilannut mitään. Jos mä irrotan tän vinssin nyt, niin noin spagetit leviää. Niin totta, eikö mä pysty kääntää sua muutenkaan, koska sun vinssi on kireellä tällä hetkellä, niin se ei estää sitä kääntämistä. Voi vittu. No, kokeile laittaa sit, pystytä laittaa niinku vinssin siitä. Joo, ota vaan. Just a moment. Miten sä sait tuon vittu tohon asentoon? Voi helvet, helvet. No se on tuppaa, tuolla oli vähän takapainoinen tää mun kaveri tässä näin, niin se... Ihan se taitaa olla. Bugit lähti ja sit lähti muu auto perässä. Niin. Varmaan vähän enemmän sinne keskelle, kiinni. Niin. Joo, mä otan tuot sun bensatankista kiinni. Come on, baby! Käännä sun renkaat suoraksi. Jos sillä on mitään väliä. Come on! Pitäis mun painaa kaasuun. En minä oo tiedä, kokeile. Hei! Yes! Yes! Mä en tota ei voi laskea kaatumiseksi, mä en kaatunut. Tö, maksimissaan puolikas kaatuminen. Niinku Kolmar sanoi 5 ja 4.5. Missä vitussa se muka niin lähellä meni? Sä kaaduit eilen 2 kertaa. Mm. No nyt sun pitää joka tapauksessa vetää mut tästä helvettiin. Koska nyt mä oon jumissa. Okei. Taas kun sä taas jotain vitu kuvia sen. Ei, Facebook juttu. Sorry. Ota pahan kuule perseestä kiinni, niin mennään. Se oli erittäin hieno ulohdus kyllä. Se oli aika miehekäs. Vähän tota... Mikki vähän scratches. Tuo sun rekka jotenkin niinku aivan vitun mutkalta mukuus. Joku valtakunta puiston, mistä vois niinku repii itseänsä. Mä oon jumissa. Kiis siisti. Odotetaanko uudestaan otsa? Niin, meet vähän kato eteenpäin. Pääset tukevalle maalle sinne, niin... Maali ei oo ihan hirveen kaukana enää. Kuinka monta minuuttia aikaa? Ei enää yhtään. Otapa vähän, mä menen taas vähän eteenpäin. No nyt mä pääsen liikkuun. Hyvä. Kitte! En ees kaatu. 432010 on meikäläisen uusi suosikki. Tää on ihan jäätävä kova laite. On kyllä aika kova. Mulla oli C375 oli aikaisemmin se suosikki, mutta nyt täytyy sanoa, että tää on kyllä kova laite. Jaa, kova. Ja. Niin, eikö tää ole Samisen suo? Miksi et käänny? En mä tiedä. Tää on pelkkäs, ei tässä oo enää kuin suora jäljellä. Siinä on paikka, on suora. Miksi et käänny. Nyt mistä, eik! Mitä nyt tapahtuu, vittu? No. Tää on vähän vaikee koittaa luovia tätä helvetin tukkipataljoonaa täällä näin, kun siis jos mä, niinku mun pitää kaikissa kurveissa mennä silleen niinku erittäin laajasti. Mä tiedän. Että noin takimaiset renkaat tulee perässä ja välillä toi niinku heiluu ihan saatanasti. Mä tänä sammakas. Joo, siellä ne kurnuttaa ja nauraa sulle. Nauraa sulle!
Miten noi peratukit on? Onks ne huonosti? Nää vähän huonosti, mikä he. Ihan vitu hyvin. Se... Ihan on yhdessä kohtaa, kun mä niin, se pitse suunne, niin... Puolet tukee sit, puolet tukee sit snaristi pihalla siitä, niin mut... Joo. Kun mä törmäsin niihin yhdessä kohtaa, ne oikeesti taipu mun ruudussa. Siis mä vaan pelkään, että toi fysiikka henkinen päättää kohta niinku läväyttää ne sieltä silleen sproing! Ai vittu, totta. Kela kun ne levii tonne vitun metsään johonkin sen. Niin, silleen näkee vaan, kun ne pyörii jossain tuolla horisontissa silleen niinku taivaalla. No, käypä nyt hakee ne sit sieltä. Niin. Joo, onneksi toi takatuki on silleen, you shall not pass! Kyllä. Vaikka klippaattekin mun läpi tässä näin. Juttu. Sen tästä mennä oikealle. Mielestäni se oli oikealle tästä. No, me voitais mennä pitkään reittiin tien kautta tai sit mennä siitä oikealle. Jos me mentäis vasemmalle... Ei kato vittu, tää onkin joki mikä tossa on. Eiku niin, mitä? Jos, onko jo, se... Ei se, eiku, se on ei tie. Se, joki, se on tie, sori. Se on tie. Joo, tätä ei. Tietä pitkin. Bravely go where no truckman has gone. Mun pitää vetää taas vähän laaja käännös tässä. Mä tiiän. Panna sulla vähän tilaa. Ja jään kattelemaan miten toi tapahtuu. Vittu toi on kyllä. Toi on huikeen näkönen toi sun paketti. Toi on ihan saatana hyvän näkönen. Mm-hmm. Minä pidän tuosta. Ja silti ei tie riittänyt vaikka. Niin. Ohohohohoho. Kahemmin se oikoreitti meni jo. Mekäläinen ei jää kyllä kiviin kirveelläkään, mutta Sami jää niinku jokaseen. Tää aina pohjasta kiinni. Mä vaan rullasin tossa äsken kahden kiven välttä silleen, ain't no thing. Hei, rokki soi! Yes! Mieti, kun sä oot joskus jossain venäläisessä metsässä tarpomassa, en tiedä minkä takia sä yhtäkkiä rupeat kuulemaan tämän saman rockin sieltä. Sä tiedät, että mä tiedän, että mä oon lähellä. Vedä sinne oikealle päin. Koska mä tuun täältä silleen niinku laajalla. Joo. No. Meen sinne vasemmalle. Se on siinä. Niin just, Patrick on oikeassa, mitä on vika? Paskapuhetta. En ees kaatunut. En ees kaatunut. Se henkisesti valmis? En mua häiritä tällä hetkellä ulkoisista tekijöistä. Ulkoiset tekijät häiritsee mua. Tota on. N, Y, T, unload. Pow! Easy peasy. Tää oli ihan jäätävä helppo. Yli tunti nopeammin kuin eilinen. Kyllä. Siitä nyt pitäisi olla kaikki mapit ja kaikki autot vissiin unlockattu niinku. Se on se kova kama. Many thanks to Tactic and Kenky. Many thanks! Oi että, viimeinen kenttä. Tätä odotin. Mikä tekee mulle mitä harmaata muistikuvaa kai tosta Islandista? Se oli niinku toka kenttä, mut mä en niinku muista sitä ollenkaan. Sille ei ehkä oo väliä. Ai mitkä on HC-säännöt? HC-säännöt on se, että ei saa hinata toisen autoa, omaa autoa. Eli periaatteessa jos siis mä jäin juuri... Ei saa hinata omaa autoa. Niin siis omalla autolla ei saa hinaa omaa. Eli mä en saa hakea Mussoliniä, että mä voin hinaa mun autoa. Vaan sun pitää tulla hinaa mut. Ja sä et voi hakea sun kasi sitä tankkia, jos sä jäät humiin, vaan mun pitää tulla hinaa sua. Niin. Plus. Miten mä saan ton pois? Niin. Noin.
Plus me lähdetään vaan yhdellä A3151. Ai vaan sillä. Joo. Vittu, tossa on paljon se juttu. On se, joo joo. Sitten pitää katsoa päästä karakelle ja avata niitä autoja ja käydä... Toivottavasti tässä on edes hyviä autoja, mitä voi avata. Niin, siinä on niinku siis, niin. Mä nyt ajattelin säästää tän yhden tähden game-palasen tähän näin. Se on ihan ok. Viimeiseen kenttään vaikka 7 pistettä olisi tarjolla. Älä nyt Edge, vittu. Mä tiedän, että Edge naureskelee tällä hetkellä varmaan ihan vitun täysin, kun se tietää, että me tullaan feilaamaan tää niinku... Saatana sentään. Cool story, bro. Mm. No ei se mitä, nyt mennään. Vittu taas siitä tulee. Karake tra... Niin, tossa on, meidän pitää vetää noi trailerit. Näillä. Missä vitussa tuolla on edes mitään? Se karake on ihan toisella puolella tota vitun karttaa. Okei. Okay. No, meidän pitää vetää noita trailereita näillä. No mulla on merkattu, jos katsot suoraan pohjoiseen, ihan ylös, niin tuolla on toi saari. Mm. Niin mulla on merkattu sinne yksi Mussolini ja C375. Niin, mullakin. Joo. Mut ensinnäkin niin. Meiltä loppuu bensa, niin kun jos me ei lähdetä heti tonne. Ja se on ainoa fuel stationikin on tuolla. Voi vittu. Tää voi olla tosi huono idea, Mika. Tai paras idea. Okei, mä luulen, että tää tulee menee vituiksi, mutta Tai vitun hyvin. Ai vittu. Kai se pitää ottaa sit kuule... Karakitrailerin völjyyn ja... En mä usko, että sä saa sitä siihen. Miks sen? Ai vittu jeepi. Mitä sitten? No kuule, nappulaa vaan kiinni kuule. Why though? I wanna do it though. Give it to me. Ei ihan onnistu. Goddammit. No mä mietin kans, et ei toi kyllä voi tulla millään tohon. Sit meidän pitää käydä hakeen noin saarivehkeet tohon. Niin, mut riittääks meidän bensa sinne? Riittää. No, täys tankki kuule. Mennäänkö molemmat? Mennään. Eli? Me voidaan kato ajaa saman teen pois sieltä sitten. Totta. En tiedä kummalla on Mussolini. Kummalla on kumpi, mutta... Niin enää saas koukkuu perässä, niin ihan vitu sama. Ei niin. Jaa, sitten go! Mennä. Vittu, oi saatana! Tää on vähän ku... Mikas ja Samis day out. Nyt me ollaan tietsä ansattu meidän ensimmäinen vapaapäivä, että me saatiin jeepit käyttöön. Team wake! Todellakin. Mä venaan vaan, milloin tää tie loppuu totaisesti kesken ja mä yhtäkkiä toi jonkassa. Niinku nyt! Uff, Jesus! Hyvinhän se menee. Saanko mä törmää suhun? Pitäskö meidän tästä päästä näillä yli? Oi vittu! Vittu, ei se mennyt kyllä. Se näytti hyvältä striimissä, on tärkeää. Kiitti. Ai näillä ton yli. No näin on. Siikatta vitun syvyyspalluroita kartasta. Joo, mä katson syvyyspalluroita koko ajan. Tää ei tuu onnistua, mut... No, siis meidän pitää hyppelehtiä saarelta saarelle, niin kuin no, jos me ensin lähettäis ensin sinne vasemmalle näkyvälle sinne. Se on lähin saari. Tää on ja me joudutaan todennäköisesti vetelemään toisiamme tässä näin, niin kuin. Jep. Saman tien dangerous water level. Jep. Mun tulee ihan kohtaa mage. Mä en varmaan liiku enää tällä hetkellä. Et. Ai vittu. Aha! Otin damage yhden. Aha! Saat nyt Sami, ei se siitä tuu onnistuu, se mä voin sanoa. Ei. Tata prossaa. Haluatko vetää mut pois tätä? Joo, mä jo sit käännyin sen takia. Liikuks mä? Et. Eikö mä liikun? Sä oon liikkunut pitkään aikaa. Nyt mä liikun. Miks? Miten vitussa liikut? Mä pakitan. No hyvä, pakita takas rannalle, meidän pitää vähän suunnitella uusiksi tää operaatio. Mä yritän.
Ruudun takaa. Ruudun takaa. That's not gonna work. Joo, ei. Kiipeen nyt perkele ylös. Noni. Yes. Niin. Niin. Mennään tuolta tosi oikealta. Mä sitten kattelin, että me ei tiedetä, mitä se oikealla on. Niin. Mut se on jännän näköinen, mä menen sinne heppä. Just. Sä vaan niinku rupeat suorittamaan ilman minkäännäköistä. No kun siellä on tommonen, kato, makee mesta. Mun mukaan. Ilman mitään. Tää on hyvä suunnitelma. Mä koen, että tää on hyvä suunnitelma. Tuo dashbootin tunnari, se kyllä sopisi tähän. Ei vittu, ei jumi! Niin kato, mä kerron sulle tämän. Tuossa on toi tommonen tummempi osa tossa etteessä. Se pitussa noin lähti. Niin, mennään siihen. Me ei pitää mennä enemmän tuon rantaa pitkin, niin mitä? Rantaa pitkin, mennään noin ihan pikku kikkelikko. Mennään tota kartan reunaa pitkin todennäköisesti niinku. Voi olla joo. Koska siellä on niinku, siis mitä lähemmäs me päästään niinku maalla ajamaan sitä tonne noin, niin sitä paremmissa iskuasetelmissa me ollaan. Näinhän se on. Onneksi täällä on pieniä puskia, mistä viisataan. Ei vittu, näin jumi. Kyllä, tämä on mutarallin viimeinen, ultimaattinen mappi. Ai vittu, mä kaaduin. Kato, tsekaa mua. Ai jaa, okei, mun moottori sammuu. Ui vittu. Nikaa. Ja toi lasketaan kaatumiseksi. Ai niin, vittu, totta. Mitä mä voin kaatua tässä? Sami! Mun ei tarvi edes viinsata sua. Okei. No ehkä mun pitää viinsata. Mä ajattelin, että mä voisin vaan työntää sut suoraan. En mä tiedä, voisikin toi. Okei. Okay. Ei se on se varmaan toi. Helvetin. Hyvä Sami! Oho, toi kuulostaa kyhmy hyvältä, mä lähden mukaan tuohon. Nelinpelin mökki mitti 2.0. Kuljetukset hoitaa Mikan ja Samin, eli Samin ja Mikan mökki mitti kuljetus. Mitä vitussa sä siihen kaaduit? En minä tiedä, sitä minäkin ihmettelen. Tähän tää vittu veti kyljelleen. Tää tykkää kaatua tää auto. Oho! Hui! Yes! Kiitti. Onnittelut. Kiitos, Mika. kuusi ja 4.5. Jotain sinne päin. 4.25. Niin, mut mä en kaatunut. No, mä voin vetää ihan minkälaista breakdancea mä haluun, mutta kun mä en kaatunut, niin se riittää. Oli puoli se sun kaatuminen. Toi 0.25. 0.5. 0.25. Älä nyt Kimmo lähde mihinkään. Ei kysypä Hardilta, että mikä se lemppari SL-liigan joukkue nyt on. Mika! Ei mitään, mä sen kaatun. Kimmo! Kysy Hardilta, että mikä se tilanne nyt se SL-liigan joukkueen kanssa. Kato, vittu Harri on vittu IFK-miehiä, paras mies. IFK-miehiä. Kyllä. Harri saa mut 100% vittu
kunnioituspistettä. Kysy Harrit, mikä on teoria käytännön ero. Hei Mika, mä oon hävittänyt sun. Missä sä oot? Kaukana. Mä koitan päästä mahdollisimman kauas susta. Mä en näe sua enää. Mihin vittuun sä ehdit muka mennä tästä? Hei, ei oo tähän paskaa. Mitä vittua? Ain't fair. Bitch, I gotta go! No, munkin pitäis mennä, mut... Vittu, en mä pääse tommosia vauhteja kuin sä. Miks sä vedet jollain huijauskoodeilla nyt eteenpäin? Mä oon niin helvetin hyvä luovipankka. Aa, niin se on sitten. Voi vittu. Suojeppia, Mika. Okei, nyt vois tullu. Joo, no täällä ei sit kyllä, niinku, mä voin sanoa ihan tälleen niinku mun professional mielipiteen, että täällä on pelkästään syvää. Aha. Et. Periaatteessa, jos sä meet, niinku, kattelet suurin piirtein siitä, missä missä sä oot nytte, niin sieltä rupee tulee tommosia pieniä saaria tolleen. Niin tulee, mä just katon sitä. Tolleen, noin, se on nyt mun uusi unelma. Se on niin, se on varmaan se, miten se on tehty. The dream. The dream. Thanks. The dream. Hard. Yeah, it's gonna suck. Life's gonna suck when you grow up. It sucks really bad right now. Toi oli Dennis Lear. Ilmeisesti. It's gonna suck when you grow up, when you grow up. Duunikaveri vaan lauskelee sitä 24-7. Okei. Okay. Mä sitten Dennis Lear piisi. Missä toi on, mihin mun pitäis nyt mennä asemaan? Täällä. Luulen, että me tehtiin tästä hommasta niinku tahallisesti pikkasen vaikeampaa. Mistä sä niin päättelit? No, en tiedä. Oh, Jesus! Melkein verin Samit. Elää tee sitä, kun mä oon täällä keskellä tää vitu jorma. Mä itse asiassa jään odottaa sua nyt tähän. Mä tiedä missä oot. Mä oon täällä keskellä tää vitu jorpakkoa. Make on mies. Vittu Makelle terveisiä. Tota, mihin sä oot nyt menossa? Sinne. Takaisinpäin just tulossa. Hitaasti, mutta varmasti. Toi on se biisi. Se jotain positiivista se pakko antaa, niin täällä on paljon winchipointteja kyllä niinku. Niitä on ihan vitusti kyllä. Ei tuu loppu kesken. Paitsi siis, kun me mennään keskelle tuolla lätäkköön, niin... Sitten siellä ei oo mitään. Mistä holleilta sä vedit sinne niinku? Periaatteessa... Saatais nyt, missä sä oot siinä? No periaatteessa voit ajaa ihan suoraan siitä tänne nyt. Tää on tosi matalaa tässä. Okei. Okay. Luotan Samin sanaan. Kansi luottaa. Baba Jagan kanatuotitalo. Kyllä. Se oli Baba Jaga. Se oli tossa... Aika monessakin asiassa. Quest for Gloryssa oli. Peleissä, jos haluat niinku miettiä. Ja Rise of the Tomb Raiderissakin on. Niin olikin, totta. Baba Jaga DLC. Baba Yaga.
puolikaasulla kulkee hyvin. Sit mennään. Niin mennään. Seuraava lähimmäinen saarelle. Mä menisin tolle... Eiku hetkonen, se varmaan... Mitähän ton kanssa siis mennä? No tuolla ees... Niin tuolla ees... Niin eessä päin on niinku siis... Siellä on ees vähän maata nyt. Mm. Se on kyllä. Kyllä mäkin sen slaavilaista kansantarvosta tunnen, mutta Quest for Glorysta se tuli paljon tutummaksi. Sait muut 13 hipster-pistettä. Aika paljon. 20 hipster-pointilla saa Samilta turpaa ihan ilmaiseksi. Kyllä, kerää koko sarja. Kannattaa myös tuoda passi mukana, joka viidennes leimasta, niin mä pottisin passeille ihan täysin vapaasti. Mulla on Sami hipsteripassi, tää on hirveen hyvä. Mulla on eessäpäin, ei mitään vinssattavaa. Mä en pysty keskittyä mun ajamiseen enää ollenkaan. Mä jään tähän saarelle. Mä luulen, että mä vallotan tän saaren ja nimen tän voiton saareksi. Siit vaan, mä jossain just vinssi. Mistähän... Onks sulla niinku, mikä fiilis? Tää mä otan damageen, semmonen fiilis. Aha. No vitu hyvä. I've made a huge mistake. Sami, vinssi saa mut pois, niinku nopeesti. Okei, nyt mä otan nää damageen. Mä otin 100 damagea tossa. 100? 100. 300. Vittu hyvä. No niin hyvä. Ei mennä siis sinne. Ei tonne oikeelle päin. Mä jään tähän saarelle edelleen. Tää on mun saari. Se voi jäädä siihen. En. Mä väitän, että me ei tulla pääsee tolle edessä olevalle saarelle. Toi on liian syvä meille. Ehkä. Katotaan, mä menen. Here goes nothing. No mene sieltä mun vasemman puolelta, jos oot menossa. Niin meinkin. Tässä on tarpeeksi matalaa, tästä voi mennä ehkä. Hetke hajoilee tuon. Tsekatkaa niitä syvyyksiä, vittu! Joo. Tää on niin vitun jumissa, tää vitun paskapurkki tällä hetkellä, et... Me yritetään tsekkaa niitä syvyyksiä, mut... Se ei nyt... oikein auta. Onkohan tässä ongelmana se, että miksi sä haluut vinchaa mua? En mä haluu vinchaa sua. Mä lopetan. Tommoinen. Olen, että tässä on ongelma se, että tää on liian kevyt tää paska. Niin tää rupee kellumaan tossa veden päällä, niin... Eikö se ole hyvä asia, me voidaan pikkuhiljaa lipua jonnekin? No periaatteessa joo, mutta... Siinä on se, että meidän renkaat ei osu varmaan pohjaan. Yes! Nyt et kaadu. Mä otan damagee. No mä oon menossa täällä. Mä otan damagee! No voi nyt vittu! Korjaa oma autos. Millä? Vittu jakoavaimella ja vittu ruuvimeissä. En minä tiedä. Me voidaan myös tehdä niin, että kun mä oon saanut noin autot tuon haettuun, niin mä tuun finanssut pois sieltä. Joo. Resti pepperonis. mä oon nyt täällä. Ei meillä ole mitään toivoa päästä tonne. Ihan oikeesti, meillä ei ole mitään vitun... No hope in hell, oikeesti. Ei vittu no chance. Meillä ei ole mitään vitun chanssia päästä tonne. Mä en vaan oikeesti rehellis sanottuna usko, että me voidaan ikinä päästä tonne näillä autoon. Me ollaan päästä nyt niin nellinegatiivisia. No vittu, sori, mutta tää on vittu totuus. Mulla on 49 litraa bensaa jäljellä. No mut se on yli puolet. Se on kuitenkin yli puolet. Vittu, mä en oikeesti liiku mihinkään. Ja me ollaan kuitenkin jo... Kato, me ollaan tultu reippaasti yli puolen väli. Ei olla kyllä edes tultu. Vittu tollaan. Ei mä tiedä.
tästä vähän oikeelle, eli tuolla on mun seuraava kohde. Musta tuntuu, että toi damage on nyt niinku... Koska ainoa asia, mitä mä liikun pakki päällä. Huh? Että... Tuota... Mulla ei oikeesti mitään muut vaihtoehtoja, mutta koittaa pakittaa toi joen yli. Mut mä luulen, että sä pääsetköhän siitä tähän samaan saareen, mihin mä oon nyt menossa. Dangerous water level kohta rupee tulee lämää. Älä elää voi vittu. Ei oo paljon vaihtoehtoja, kun mä en voi liikkua enää eteenpäinkään. Niin mä tiedän. Tai siis pakki on ainoa, millä tää mun auto liikkuu. Onko? On. Ai vittu. Aivasko nasa, kun mennä vuokraan? No mut kato, kun mä pakitan, niin se vesi ei pääs sinne. Totta. Mä en ota damagea nyt ollenkaan. Danger, danger. Kato, sä pääsit hyvin siihen. No, mä pääsin tänne saarelle, ennen sua. Puolessa välissä, vittu ime lerssiä. Kato karttaa, me ollaan puolessa välissä. Mä oon puolessa välissä kuolemaan, jos niinku siis. Se on totta. Se on kyllä totuus. Vittu, mä oon syvällä. Mä rupeen ottaa taas damagea. Mulla on niin syvä vesi ilmassa. 151. Miks sä meet noin syvälle, Mika? I don't have a choice. Nyt tää tulee game over, me voidaan luovuttaa. Mika! Ei me etkä haluta vielä vinkkejä, me ollaan... kovin etki. Oi vittu, nyt rupes tulee damagea mulle. Ai vittu, nyt napsuu. Nyt en se on... mä se on niin syvällä. Viestin pepperodis. Miks mä vittu tulee pisteitä? Mitä? Pääsis mä suoraan sinne, missä autit? En tiedä, mut mä oon rikki. Oot sä rikki? Kyllä. Oot sä ihan hajalla? Joo, siis kirjaimellisesti. Engine is broken. Mut mä liikun edelleen taaksepäin, et niinku... teoriassa. Mä ehkä jossain vaiheessa voin... mennä virran mukana tonne. Mm-hmm. I must go. My planet needs me. Tota... Voi nyt vittu. Mä luulen, että tonne ois päässy jostain ihan muualta. Ei täältä, mistä me ollaan nyt menossa. Mä väitän, että ois mun tos kierretty tää kaikki paska. Niin garage trailer is a trailer, it can't be driven. It's kills videopeli. Aha. Tota... Niin, ehkä meidän pitäis koittaa uudestaan. Mä luulen kans, että tää on hävitty tää peli. Niin, mut koitetaan tää samalla konfiguraatiolla. Uudestaan. Ai tää on samalla konfiguraatiolla? Niin. Why oh why? Kyllä. Ai vittu. Kyllä pystytään siihen. We can do it. Miks sä tuut tänne? Koska mä luulin, että siellä on turvallista ja siellä on kivaa. Sä oot siellä. Help, turist! Sami hiipii tolleen. Oot sä vielä elossa? On. Sä voit Sami hinaa mut kautta toiselle puolelle. Niin voin. Niin. Mulla on 220 damagea, mut ei hätää. Mua 300. Sitten laitat köyden kiinni ja... rupeet hinaa. Köysi kiinni ja alat hinaa. Joo. Kaveri ei jätetä. Se niin menee. Joo. Tää on... Twitter Times on. Mä en halua kuolla yksin. Mä voin olla yksin, mut mä en halua kuolla yksin. Tää voi todennäköisesti aiheuttaa jonkinnäköisiä räjähdyksiä, mutta... omistautukaa siihen. Mitä sä teet? Sami, sä lähet tuulen mukana. Tai eikö sä meet virran mukana?
Miks? Sami, sä menet Virran mukaan, älä jätä mua! En oo vaan Twitterissä! Sami! Mitä? Meet Virran mukana! Mitä mä voin mennä Virran mukana, kun mä oon Twitterissä? Sä meet Virran mukana! Mikä vitun versio tää nyt on? Jesus fucking Christ! Hei, mis mä... Mitä vittua tää tapahtuu? Miks... Mika! Miks mä oon täällä? Mulla oli käsijarru päällä. No joo. Mika. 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 Vittu sä oot paska jätkä. Onks tää nyt siitä, että mä jätin sut silloin kerran yksi? Mitä sä oletat, että mun pitäis tehdä tälle asialle? Eiku niinku sullekin, oi vittu. Mut tää on sun My Heart Will Go On ja sä vaan liuut mut kauemmas kauemmas. Oi vittu. No mut hei, tota... Niinku joku sanoi, niin me haluttiin seikkailla eräiden maailmaan, niin nyt mä näen sitä. Kaukaa kuuluu. Honk, honk. Nyt mä oon vähän niinku vittu Estonia, nyt mä käydyn kyljellä, niin ei, nyt mä auton kyljellä. Ei vittu, se uppas! Musta ei näy enää kuin renkaat. Ai vittu, mitä hyvä Twitter-materiaali. Mä enää näe sua. Mä oon yksin. Roska meni molempiin silmiin yhtä aikaa. Mä enää näe sun, mä enää näe sun tää sun tagiikä. Ai vittu, miten kovaa kamaa tää. Sami! Tää maa on mä twiittaan. Koska twiittikin peistä. Oot sä rikki? En oo, ei siis tää on ihan ehjä. Mä laitoin just ton perämoottorin päälle, niin tää... Ei tää vieläkin liikkuu. Ehkä mä käytän sitä Edgen taktiikkaa, että mä loppujen lopuks päädyin johonkin saarelle ja sit mä korjaan tän jakarilla ja... Tota, aloitetaanko alusta? Sä oot elossa. En mä oo mikä elossa. Mun auto on musta ei näe mitään muuta kuin renkaat tällä hetkellä mun autossa. Mä oon kyljelleni täällä. No me Twitterissä kattoo, se näkyy. Mä laitan sinne hyvän kuvan. Funniest picture. Teh funniest picture. Tähän vois vetää taas vähän kaljakoon. Celine Dion haastaa mut kohta oikeuteen. Pakko laittaa tuo pois. Niin. Tähän vois vetää kaijakoon. Mulla on niin syvä vesi ilman sua. Jep. Koska nyt on syvät vedet. Joko aloitetaan alusta? Aloitetaan alusta. Mun mielestä yritys oli ihan äärettömän hyvä. Kyllä. Toteutus oli ehkä aavistuksen verran paska. Tuosta tuli hyvää striimimateriaalia, jos ei muuta. No vittu kiva. Aikuinen jeppi mä oon. Se on vasi siinä, kun sä rupesit liukua pois siitä, niin nyt se My Heart Will Go On vaan soi siinä taustalla hiljalleen. Ai vittu sukas. The best. Se on armi, että sä et kuule mitään noita. Se on ehkä ihan hyvä. Kyllä meidän nyt ainakin yksi yritys pitää tehdä vielä, pitää lähteä pitää vähän kauempaa, jos sieltä olisi jotain niin ihmisten reittejä keskeltä järveä näillä. Totta. Tai sitten me voidaan kysyä Edgeltä. Häpä, häpä. Niin totta. Koska nythän täällä olisi niinku, voisi ottaa vaikka niitä tankkejakin perkele. Niin vois. Niin. Ei oteta. Ai vittu. Ready up.
Ai kato, sori. Otat sä nyt mitään muut kuin tuota vitu et näköjään? Nope. Mä laitoin tommosen kauniin kuvan, missä me ollaan molemmat samalla saarella aurinko laskee. Mä laitoin siihen Together Forever. Sitten mä laitoin toisen kuvan, jos itse paitsi sillä aikaa, kun sä otat sitä kuvaa, niin sillä aikaa sä vaan liivut pois siitä. pikkuhiljaa virran mukana siitä. Niin. Sattuhan noit. Jos tehdään niin, että valitaan omat reitit. What? Niin, hyvä heppa. Mitä vittu, ei Sami! No. Ei. Ei. Tää on hyvä idea. Ei. Miksei? No ei. Mihin? No mä tiedän. No mennään eri reittiä kuin viimeksi. Mennään. Mennään sitä oikealta ja niinku siis mennään tosi kaukaa. Oikealta? Niin. Miks? No, koitetaan löytää sieltä joku reitti. Me päästään ehkä tätä kautta kiertää jonnekin vähän lähemmästä. Niin siis täältä oikealta. Mä luulen, että sä käy nyt taas vasemmalle. Kun mä sanon, että mennään oikealta, niin sä oletat, että mä käyn vasemmalle. Se kyllä aika monen epäily. No kun mä luulen, että sä rätit, että se lätäkö jotenkin oikealta. Niin. Siellä missä mä kävin viimeksi, sä sanoin, että täältä ei pääse. Joo. Kyllä. Niin. Just sieltä. Tu sä oot fiksu jätkä. En oo. Teh smartest. Mä oon vittu smartest 007 agent. Tän tärään! Vittu tää menee täysin. Niin pitkälle kuin... Oli just tarvitsen niin pitkälle, kun tietä riittää, ja sit yhtäkkiä tuli... Tietä ei riitä enää. Rikoit sen sitten. Älä... Mä vedin kässärikäännöksen. Miten vitussa sä onnistut vetää noita kässärikäännöksiä noin hyvin? Mä oon kova jätkä. Tota... No se loppui sit siihen, se hyvä meininki. Kato. Oi vittu, mä pitääkin mennä tonne metsään. Niin. Jos metsään haluat mennä nyt, niin takuulla yllätyt. Jumissa on. Vittu. Kaka. Kiviä. Oks. I hate rocks. Sami osaa ajaa, kuten Mikan autoa. Patrick, toi ei taas tarkoita mitään. No sit se on vähän rikkinässä, kun tuo potti rupee menee särki. Totta. Ei se kyhmy oo Suomeen toi tommonen... Pöhöpöjöpysy. Mennään vaikka tolle niinku ensimmäiselle watchpointille. Näin miten. Miks vitussa mennään tätä jäntävä kutsun tie? Tää on siistiä. Mä oon ihan vitu puussa kiinni taas. Voi vittu. Nyt mä oon niinku oikeesti jumissa. Back up, bitch! Miksei mitään tapahdu? Eiku, mä oon vittu köydy. Mitä? Häh? Päi... Mä oon laittanut. Päi... Tää on heppa. Noni. Nyt jos me lähetään kato tänne liikkeelle, niin ehkä me löydetään jotain bonusautoja jostain. Se on ihan totta. Secret bonus cars. Aivan secret bonus cars. Mä haluan se kasirenkaas. Tankki. Se olisi aika hyvä. Se olisi aika hyvä bonus car. Se olisi. Tässä Mikan viimeisin Honda. Puhutteko se nyt siitä, että mä oon ajanut sen? Se ei ollut mun syy, vaan se Sami, olisi kierros ilmaisen rillipää. Sami, 100%. 100% Samin vika. Niin. Se mä tiedän, mä olin kyylissä istumassa. Se oli se kierrosilmäinen rillipää, joka tuli meidän kylkeen. Se oli kyllä se kierrosilmäinen rillipää, joka tuli ihan täysin kylki. Kyllä. Se oli niin ei ollut, ei ollut Samin vika. Ei. Se oli niin isompi jätkän syy, että kun kytät tuli sinne, niin mä en saanut edes liikenteen vaarantamisesta sakkoa. Vaikka normaalisti yleensä tulee aina molemmille, koska siinä vaarantaa liikennettä. Mä en saanut, koska mä olin niin vitun syytän siellä. Täälläkin loppuu tie.
Oh, vittu, onks siellä vaan vettä? Jep. Oh. Hukkumiset ei oo kaatumisia. Ei todellakaan. Niin totta, se poliisi tunnisti, niin se katsoi sillä, että vittu, tähän nelipelissä. Sitten tuli vittu Jasonkin paikalla vielä. Tuolla on toi watch pointti on tuolla niinku rantaa pitkin. Mihin sä meet? Niistä paitsi mä en edes kaatunut, mä vaan hukuin. Sami kaatu, Sami meni katolleen. Mut mä hukuin ennen sitä. Mä hukuin ennen sitä. Kaiken logiikan mukaan Sami kaatu vedessä, minä en kaatunut, koska mä pysähdyin saarelle. Hashtag justice for Mika. Tota... Niin, no. Ei melkein kaatumisia laskenut kyllä. Ei niin, paitsi puoli. Mihin sä nyt meet? Mitä juttu? Tuonne watchpointille. Tuo watchpoint on tuolla kärjessä. Kyllä mä sulle kärjessä olevat watchpointit näytän. Honk honk. Ohohoho. Mä itseasiassa jään tähän odottaa ja katsoa, mitä sä paljastit sieltä. Valitettavasti Kuksoudy Liisius 2. ei ole online multiplayeria, muuten se olisi kyllä helvetin hyvä. Mikan ja Samin, eli Samin ja Mikan kokkikoulu. Ai vittu, se ois kova. Siinä on helvetin, siinä on helvetin hyvä local co-oppi, mutta... Okei. Okay. Ei oo online. Onks se padille taas, vaan se... Ei oo vielä. Se ei tullu vielä padille, se on pelkästään PC. Aa. Tuli okay. tänään mulkaisu sit. Mä huomasin, mä ehtin vielä kattoo sen. En saanut mitään auki. Nothing happened. Sä avasit. Mulla on ulkoisia häiriötekijöitä. Tota, me ei... Tässä ei ole mitään järkeä tässä vitun kartassa. Ei tässä kyllä oikein. Ellei sitten tossa, niinku tän saaren puolen pohjoinen osa, jos sieltä pääsis. Niin, sitten sitä mäkin kattelin just, kun siellä on ainakin watchpointti on sit niinku seuraavaksi siellä. Mut tätä menoa meiltä loppuu bensa kyllä niinku siis. Niin. A whole new world. La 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 la. Tulos kanssa. On. Täältä mä tuun! Eikö se ollut niin, että se uusi Amazing Spider-Man-elokuva on ihan hyvä? Hemekeming. Ei ku ihan vaan Amazing Spider-Man. En minä tiedä niistä. No ei se. Mä en oo nähny ees Rogue Onea vielä. Mä katon elokuvia. Niin mä tiedän, se ei Rogue One ei mun mielestä ole kummonen muutenkaan. Mä nyt onkin tämmönen koppava natsi. Tää Samille ei huumorin tajua niinku Johanna sanoi. Ihan on väärässä. Shots fired. Ihan on väärässä. Niin, teekö se uusin on Homecoming nimenomaan? Niin, mut siis se niinku tavallaan uusi, mikä nyt rikottas sen. Se oli vähän vaan meidän. Mä vaan nyt Netflixistä rupesin kattoo sitä, ja siinä on se supakuuma nimi Stacyn. Ei ku mikä Gwen. Onks se Gwen Stacy? Mikä vittu se? Gwen Stefani. Joo, Gwen Stefani. Just se. Spider-Man is bananas! B-A-N-A-N-A-S. Jep. Tiedä. Sä vitussa sä oot. Sä oot tuolla. Menossa, niin. Menossa tonne tuntemattomaan. Mutta, okay. Spoiler alert, täällä on vettä. Älä vittu, en ois ikinä uskoon. True story. Alamäkeä. True story!
Narbi Water. Ja mä en tiedä kuinka syvää se on, koska siinä on Fog of War päällä. Ei pysty tsiikaamaan niin kuinka syvää se on. No vitu hyvä. Muun muassa. No nyt niin, mä pääsen kuitenkin. En äsken alamäkeen jumi. Mika, miksi me vaikeutetaan tätä meidän elämää? Cos fuck you! That's why. Niin kai sitten. Älä nyt, mä oon jo meressä. Niin me oltiin äskenkin meressä. Nyt mä oon vielä elossa. Kuin hyvin se päättyy. Muun muassa ihan vitu hyvin, mutta onneksi mun kato toi Heartville, kun on tuolla ladattu valmiiksi. No niin, kyhmy on ollut kuunnellen, siitä vaan yli. Dangerous water level automaattisesti. Mä ajattelin, mulla on vähän semmonen olo, että nää jeepit on ihan avaa automaattisesti liian matalia ylittämiseen. Pelintekijät ei oleta, että kukaan olisi näin vitun typerä. Et ne menis nää vaan jeepeille. Tally ho! Kohta rupee taas damaget paukkuun tietää, että vittu. Ika on meressä. Sä oot niin vitun syvällä tuolle. En oo taas damageen vielä. Ja liikun. No helvetin hyvä. Tää on vaan mikä ihan vitun huono idea. Tää ei tuu toimimaan. Enni. Ei tää vaan tuu toimimaan. Nyt rupes ottaa damage! Why? Warfare inte! Niin, sä varmaan haluisit, että mä tulisin vetää sut ylös. Eiks niin? En nyt oikeestaan. I can do it 9 times. Miksi ei täällä mitään mistä vinssata? Täällä on niinku puita joka paikassa on puita ja puita, mutta... Eiks niihin pysty mukaan ottaa kiinni? Ei. Sitä mä tässä just ihmettelenkin. Ei tarjoa. Mitä helvettiä? Ei kun vittu, mulla on vinssi jossain kiinni. Mulla on vinssi jossain auto alla kiinni. Hyvä. Dydampaa. Pitäisikö mä nyt tulla siitä läpi sit vaan? No joo. Et sä näe kuinka hyvin tää menee. Näen. Mut kun mä en tavallaan ymmärrä miksi me mennään tonne. Koska me päädytään... Mihin vittu on päädytään? For science! Okei. Kuin märkä. Pientä ankkurointia oli. Kyllä joo. Mä oon aika varma, että mä en liiku eteenpäin tällä. Mä oon ihan tosi... Et mä liiku. Tai sit mä menen taas veden mukana jompikumpi. Molemmat käy. Tuonne pitäis päästä. Sinne on helppo päästä. Ehkä jos menis niinku virran mukana, niin siinä tapauksessa kyllä. No mut kun tää ei oo hirveen hyvä mennä vaan virran mukana tää auto. No ei. Kuten tiedät. Sinne pitäis päästä. Tässä kenestä vaan lähtee menee. Tässä kenestä mennä vaan.
Joo, se niinku vastarannalais watch pointtikin oikein. Pitäisikö vetää silleen, mennään Sami silleen vierekkäin, niin sit laitetaan niinku napanuora siihen väliin. Silleen niinku ponttooni meininki. Silleen niinku molemmat toisten kanssa ponttooneen. Ai silleen? Silleen. Toi kuulostaa ihan vitun toimivalta ja loogiselta idealta. Tietysti, et sä ikinä on mennyt JPL pitkin merta. En. Mä oon. En ole ikinä mennyt JPL pitkin merta. Mä oon. Tule. Älä nyt, kun mun pitää olla... Tule. Mä olin Messengeristä. No vittu, mä käyn sit kusella. Mä tuun täält, mut käy vaan. Todellakin kyllä tää tulee toimimaan. Mua häiritään koko ajan tuolta... Vitu internetistä, mä en pysty keskittyä tähän ajamiseen. Vannaa kun on telakoitunut. Kyllä voispa telakoitua. Mä telakoidun nyt takaanpäin. Se on minun toiveeni. Mika on ihan oikeesti menossa tohon vitun koskeen. Ei tässä ole mitään järkeä. Ei tässä ole mitään vitun järkeä. Ei Mika, ei. Tää vitun on idea. Voi vittu. Tönäsi se koskee. Mä olin ihan varma, että sillä aikaa kun mä oon vessassa, niin sä tönit mut tonne veteen. Niin, mä mietin sitä hetken aikaa ja mulla vähän ehdotettiinkin sitä, mutta... En mä siis niinku chattia, niin mä en epäile nanosekuntiakaan. Oliks se A3151 toi meidän jeepi? Häh? Mikä joo. Se jeepin malli oli? 3151. Mitä sä nyt taas twiittaat sen? No ei mihinkään, mitä? Kato, kun me laitetaan se napanuora tohon väliin. Mm-hmm. Meillä on niinku tuplasti pitoa. Vittu, millä meillä on niinku, meillä on niinku 8 pyörää, kato, kun toinen osuu vielä maihin, niin sit ei pääse siitä niinku lähtee virran mukana, ja sitten kun me osutaan maahan, niin meillä on 8 rengasta käytössä. Trust me, I know what I'm doing. Niinku, mikä vitun logi? Tossa ei oo mitään vitun logi. I'm a scientist. Kato tota vitun koskee. Mm? Tajutsä kuinka kovaa toi virtaa? Mm. Okei. Okay. Vittu, fine! Kato napanuora tossa keskellä, kato. Kun joo, mä näen sen napanuoran siinä keskellä. Niin. Sit tästä yli. Ai nyt mennään? Nyt mennään. Aha. Vittu, tää on huono idea. Niin pitäis sammuttaa moottorin tässä. Niin mitä? Tulekaan sit damagea tohon moottoriin. En osaa sanoa. Jos niinku vaan kato himmeen sukelletaan tonne noin. Mitä sä luotit, mihin me päädytään? Tän toiselle puolelle. Mä oon 100% luotu tähän mun tota... Okei, heti kun mä otan damagea moottoriin, niin mä sammutan mun moottori. Okei. Okay. Nyt mä otin damagea. Mä en ottanut vielä. Stop enkin! Ei! Mitä se? Älä sammuta! Älä sammuta enkineä, Sami. Mä otan sut kiin. Jep. Älä sammuta enkineä. Nänni. Engine is told. Shocking. Shokkudesu. No niin. Nyt mä otan taas napanuora. Nyt on kohtu yhdessä. Jep. Me päästään Mika vielä. Mä ajan meidät. Mä en pysty käynnistämään mun moottoria. Tää on vähän niinku Jack ja Rose siin vittu oven päällä. Saat Jack ja mä Rose. Ja me kuollaan molemmat. Mikä mun... Damagea tulee tosi paljon. Mikä mun moottori sammu? Mika? Mika? Mika?
Mun auto hajos. Mä en voi tehdä asialle mitään. Mä en voi käynnistää. En mäkään. Moottorin. Engine installed. Jostain kumman niin syystä. Niin on mullakin. Jostain kumman syystä. Mut onks se rikki? No on vittu 300/300. Se on ihan vitun pa... Mulla on joku 27/300. Häh? Niin. Mä en ottanut kato damagea, koska mulla oli moottori on pois päältä. Voi nyt vittu. Okei. Okay. Ai vittu olla pää. Okei. Okay. No mut tää meni ihan hyvin. Tää näyttää hyvältä tää sisäkuvakulma, kun tota vettä on tossa tuulivissa. Cockpit camera not available underwater. Jostain kumman syystä. Auto juttu. No nyt me ollaan ainakin yhdessä. Niinku forever. Forever and ever. Scabidi dow do dow. Near far, wherever you are. Pakko taas twiitata tässä. Todellakin vittu. Kimmo ja Harri hoitaa sitä vittu yhdellä autolla. Ne pitäis vittu saatana paljon jaloin tonne. Kävellä. Mikä mun auto kaatuu? What's happening? En minä tiedä. Sun auto rupes elää. Niin. Mitä sitten tehdään? Kai se on pakko todeta, että ei päästä näillä JP:llä tonne. Supaplexer! Tästä hyvästä niin. Tästä hyvästä kelpaakin saada massia. Niin. Päästiin meidän köyden irti. Mä tiedän. Menee. Niin. Goodbye, my love. Nyt sä rupeat vaan hiljalleen liukun pois päin musta. Tää tosiaan soi toi My Heart Will Go On. Helvetin hyvä. Vittu tää on ollut paskasta. Anteeksi, siis hyvä striimi. Ehkä paras. Tää on niinku, täällä ei oo mitään tekemistä enää niinku Mandranerisin kanssa, niin tää on vaan tämmöset performanssitaidot. Hei, mä sain mun moottorin päälle! Ja sit mun moottori sammui saman tien. No jostain niin. Kumman syystä. Jos ottaa vaan, mä otan 66 lämää joka kerta, kun koitan käynnistää sitä. Älä käynnistä. Vähän aikaa näytti hyvältä, mä olisin kääntynyt ehkä renkailleen, mutta... Jep, RIP. Mikähän se on siinä? Niin, siis se yritys. Niin, no niin. Ja Celine Dion hiljaa. Tässä meidän oikeesti nöyrtyy. Leimme. No, odotetaanks vaan... Mikä siellä on seuraava iso auto? Siinä menee kyllä sit jo rekkaan tai kuorma-auto esimerkiksi. Mä katon striimistä, mitä sä laitat sieltä. Seuraava iso rekka. B130 olisi niinku yhden tähden. Mut eikö se ole se on se neli, tai siis kahden akselin paska? Joo. Joo, ei tolla vitun paskalla pääse mihinkään. C256 on kanssa niinku siis yhden tähden. Mä luulen, että toi B66 saattais olla semmonen, että sen saa nelivedoksi. Se on kahden tähden.
Ai kato vittu, niin onkin. No, mennään C256. C256 on sanonut ainoa rekka niin vielä täällä. Niin. Ei se varmaan hirveästi sen pidemmälle tuu menee, jos tää on, mulla on semmonen, vähän semmoinen fiilis tässä näin, mutta... Mikä takia tää on hämmentävä yhdistelmä, että mä pelaan Mika, kun Mika pelaa mun kanssa? Tämähän on vittu ihan looginen yhdistelmä. Noin. Ei, tää on niinku all wheel koko ajan. Ei, kun tässä ei oo nelivetoa. Ei, kun sori, se onkin... Aa. Voi vittu. That's gonna help. Mut nyt me saadaan sentään noin traileria. Niin, no, mitä vitu hyötyy siitä? Se on toiselle puolelle niinku siis. Ei meidän tarvi mennä tuonne. Ei me saada, meillä puuttuu trailer hit. Ei kun hetkun, ei tarviikaan, kun vaan se pitää paun. Mut no, onko se molemmat on sun? No mun lukee taktiikka karake trailer molemmissa. Mun lukee kank karake trailer molemmissa. Ei näilläkään saa vedettyä näitä. Eiku. You need to move closer. What? Mä sain sen kiinni. What? Pakitaan mä edot vielä. Noniin. Niin, nyt meidän pitää lähteä sinne samaan suuntaan, missä me viimeksi niinku, siis tonne... Sä otit karaketrailerin siitä, että siihen jäi silti karaketraileri sen tilalla. Aa, niin siellä on molemmille, siis on. Niin, siellä on joku 100 niitä karaketrailereita. Okei. Joo, koska mullakin näkyy nyt siinä niinku, joo. Vittu, kun tässä ei oo neliveto. Ohvel. Tässä ei oo nelivetoa. Mä luulen, että me ei saada nelivetoa yhden tähden autoilla. Ei varmaan joo. Mä en pääse tästä tielle ees. Mihin suuntaan me lähdetään? Oikeelle. Sulla ei oo vaunua mun mielestä tällä hetkellä. Sulla ei oo vaunua ainakaan mun ruudussa. Kyllä mulla. Ajaa, no mun ruudussa sulle ei oo. Okei. Mä jäin jo tähän jumiin. Oi vittu. Okei, mä perut. Tappa hanurista kiinni, niin mä kuule vedän sen. Tää vetää sen. Ei saa. Ei oo. Ei saa. Ei saa. No mikä vitun taikuus tää nyt on? Ei se sit tosta ei saa kiinni. Täh? Niin. Ollenkaan, mistään? Nää on kyllä ihan vitun kyrpiin rekkoina. No visible winch. Attachment points. Niin varmaan jeepilläkin olisi varmaan paremmat mahdollisuudet. Mä luulen kans, että... Joo, jos ei täällä pysty hinata toista, ja tää on vaan takaveton. Niin, tää tulee olla ihan pitu paska. Mitäs jos me antaudutaan sen verran, että odotetaan kahden tähden auto? Kahdella tähdellä saisi vaikka mitä. Edgillä olisi vinkki kulma edelleen. Ei. Ai ei vinkkejä. Ei sitten. No tähänkään mennyt tarkoitettu vinkkejä.
niin kuin kahdella tähdellä saa sitten B-stä 3-1. Hmm. Ja on ollut se työjuhtien työjuhta. Se on kyllä ihan luotettava peli sekin. Kolmella tähdellä saisi 6-5-1-1. Neljällä tähdellä saisi Mussolinin koura heti alusta. Mm, neljällä tähdellä saisi tankinkin. Niin, vittu, mieti miten se olisi hyvä. Niin. No mut he. Sä päätät. Ai tolla, Mussolinilla. Niin. No sit mennään Mussolinilla. Tai tällä. Tällä. Vittu toi, mä hyväksyn ton. Niin, mutta taas kyllä. Tuo voisi ehkä jopa päästäkin sinne niinku toiselle puolelle. Mä luulen kanssa, että toi saatana kelluu veden päälle anyway. Siinä on varmaan joku vitu ropeli, jolla pääset eteenpäin. Tuolla me voitaisiin, niin tuolla pitäisi käydä saman tien avaamassa se karake sieltä toisesta päästä jokkeen. Jos mä nyt tuota karttaa katson ihan niinku siis loogisesti, niin teoriassa... Se pitää mennä joko sieltä niinku, niin, alhaalta tai ylhäältä silleen niinku. Niin. Kyllä. Niin molemmat on ihan yhtä syöpäisiä. Niin. No sinänsä helppo, koska tässä ei ole kuin yksi Lumbermilli. Sinänsä, joo. Mutta tota... Mikäs, sulla on kans tää vitun korjauspaska teltta, joo? Jep. Nyt pitäis varmaan ottaa toi garage traileri heti messiin tosta. Otetaan messiin. Ei se nyt kyllä valitettavasti onnistu yhdellä tähdellä. Luulen kans, että me oltiin liian intohimoisia, joo. Pitäisikö lähteä että Karke Trailerin kanssa veden läpi? Mun mielestä se on vitu hyvä idea. No, katsi kattoo eteenpäin, kun menee. mäkin vetelin tonne puihin. Jätkä vettiin vittu puihin. Geronimo. Nyt mä tuun täältä. Kyllä se varmaan onnistuu yhdellä, mut meiltä se ei nyt ei onnistu yhdellä. Ei niin. Fuck the shit, come on! Vittu täydellä vauhdiltaan takaa sinne veteen. Schmoosh! Et se otti damagea. Oi vittu. Mä en ottanut damagea. Mä oon vähän dangerous water levelistä. Millä on menossa? Saarelle. Siis, no mut mihin saarelle? Mä oikein tiiä, mä otan damagea. Nimenkin. Mulla on semmonen olo, että me tehdään jotain väärin. Henni. Mulla on vaan semmonen olo. Sä oot tarkoitus vaan tykittää niinku... Clarksonina täältä. Annaan tottakai. Aha, toi tommonen kuuli 50 litraa... ...minuutis kulutus äsken. Jep. Mä oon... ...kuluttanut jo 60 litraa... ...täällä matkalla. 60 litraa. Miten vitussa? Mä oon kuluttanut 27. Helee, ja mä otan damagea nyt koko ajan. 27. 26. Miks mä otan damagea nyt yhtäkkiä? Moottori on veden alla. Varmaan sen takia. No voi nyt vitulla päähän. Okei, mä menen tästä nyt missä virtaa kovaa. Ajat rastinmaiselta. Mä oon selkeesti ihan eri suunnitelma on tossa menossa. Kyllä mä huomaan. Mutta paitsi mullahan on tarvittu korjaussetti, mä voin korjata itseäni vaikka tää menee paskasta auto. Eikä oo. On. Ei.
varmaan ihan yhtä monta kertaa kun Jason sanoi, että paskalle ei tauu Assassin's Creedissä. Ah, ei se olekaan tuo vitun korjaus. Mitä vittu? Mä luulen, että se on se. No, ei se on mitään. Voi paske. Se vaan on, mutta se ei oo niinku mitään. Se on niinku painona. Niin. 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 It's a tingali. 100 litraa kulutettu. Oi! Tää on kyllä miehistä hommaa, saatana. No, nyt alkaa vaan se vammanen osuus. Se on ihan ok. Tuo kuulee Wilbertti ihan oikeesti. Tuo möyrii niin hyvin, ettei mitään. Tää on siisti tää. Tää on niin siisti laite. Fuck! Fuck! Anna mä arvaan, siellä on syvää. Jep. Plus, musta tuntuu, että mä menen virran mukana. Yhdistys se oli perna, joka meni päähän. Onko se joskus sanonut niin? Ilmeisesti. En mä nyt niin usein sano, et vitulla pää. Välillä. Mä sanon sitä silleen sopivin välin ajoin. Joo, vähän otin damagea tossa noin, mutta... Se on ihan hyvä, mäkin oon ottanut. En vai vähän 227. No aina se on vähän enemmän kuin mulla. Nyt mä oon jo täällä. Et niinku... Ai... Kato vittu, sä pääsit siitä suoraan. Ois pitänyt tulla sun perässä. Niin ois. Sä kannattaa luottaa vaan maagisiin voimiin. Jep. Niin, kohta on 200 litraa bensaa käytetty tässä matkalla. Ei tää niinku halpaa. Niin se oli se, että kun meni kuule työkonearvonta uusiksi. Tuli vähän kalliimmaksi. Oikein koitettiin katsotaan säästää vähän rahaa ja taskuttaa kaikki bisnesmassa. Sami on menossa joo kyllä. Mä menen New Worldia perustaa uuden uskonto. Uskonto, jossa ei olla mitään mieltä mitään. Kaikki saa potkiin kanssa. Se olisi hyvä uskonto. Voin käydä avaan noin vehkeet tuolta. Hyvää töitä, Kimmo. Te Harrille samalla. Luulet Harrikin tarvii tommosen pienen hoitosuunnitelman. Avohoitosuunnitelma. Kyllä mä näkisin, että se olisi niinku samintologia. Samintologia, totta. Aika hyvä puhuta. Mikään ei estä edelleen vaan perustamasta omaa uskontoa.
honk, honk. Oho. Tonne asti, kun olis, jos tänne olisi oikeesti päässyt. Mm. Niin täällä olisi saanut tommosen 5-3-5, niin for free. Niin. Tarvitsä bensaa? Mulla on bensaa tässä vitun paskassa. Mika? Missä paskassa? Tässä. Siinä on bensaa. Niin. Joo. No. Miksei? Congratulations. Siinä ei mistä sulle sit saa. Joo, siinä on suomalainen suuhun. Varmaan joo. Mikäs tää 6-6? Ei kun tää 6-6, mutta tässäkin on bensa. Tää on bensa ihan vitusti kaikissa. Ei, niin se on kyllä suunniteltu menee just silleen, että sommaille hirveellä vaiheella. Mitä vittua sä teet sulle sun vaunulla? Mä vähän heiluttelen sitä. Vähän joo. Pelle Hermanin kotiin tässä näin, mutta... Sami-uskonnossa kerätään massia anime-pöksyjä. Vittu on teilläkin. Älä nyt kaada sitä sun vaunua! Vittu se on paskana kohta. It's fine. Okei. Okay. Niin kai sitten. Hirvee meteli kuuluu taas takakin. Kolahtelee johonkin. Ei se haittaa, ei se haittaa. Nyt on kato avattu. Pitäis niin, mun pitäis tulla sinne just sun perässä, sinne Brave New Worldiin. Kyllä, täällä onpa asiat paremmin. Naiset on kauniimpia ja... Olut on kuulemma parempaa. Veikkaan, että ei ollu hirveän kauniita naisia kyllä siellä Brave New Worldissa, mutta... That's racist. Tain. Enimmäkseen kun tietää minkälaista stokkia sinne se... Englannista lähetettiin. Oi vittu, mä oon muuten nyt jumissa. Ei näillä, voi, ei näillä voi olla jumissa missään. Ei ku mun vaunu on nyt... Mun vaunu ja mun ajo... Kulkuväline on tällä hetkellä sillä, että siinä on puu välissä. Niin samalla kun mä onnistuin siinä yhdessä vaiheessa. Jep. Hieno. No. Tiedän, että pitää irrottaa se trailer sille ja ruveta henkkaamaan. It's the only way. Vittu, kun tota ei voi kaataa tuota puuta. Perse! Kela, kun tähän saisi modattua joku vesijetin tai joku tommosen muun vesimehkeen. Kela, kuinka paljon täällä voisi vaan antaa palaa ympäristöä. Lisää syitä hommata Spin Tires PClle. Kyllä. Sitten vaan vetää tota Pelle Hermannin mestaan vesientillä perässä täällä näin. Ja hakeen avaan noin vehkeet automaattisesti, jos on ollut se profit. Pelkkää profittia kyllä. Ei. Vittu, mä vihaan näit pitun puita, perkelee! Ei. Niin, ilmatyyny alus. Se olisi kovaa kamaa. Paras best. Tuu tänne kans vähän hinkkaan näitä. Vittu, joo. Mä rupeen olemaan taas tää hetki, kun Sami on liian väsynyt tää peli. What seems to be the problem? Tää peli vittuilee mulle. What seems to be the major malfunction, motherfucker? What? En mä vaan saa tota vitun vaunua kiinni tähän vitun paskaan. Voi persee vittu! Ah! Rip. My hovercraft is full of needs. No niin, nyt mä saan senkin.
Nyt et vittu jää sen puuhun tapa jo. Oh. Ei se sijaa sitten itse. Mitä? Ei mitään. Mä selvisin siitä. Hurraa. Hurraa, hurraa. Ei, melkein tein summit. Missään helvetissä toi watchpoint niinku on? Mä enkä tiedä. Sä oot varmaan menossa sinne nyt. Joo, se tulee tässä vähän niinku matkalla. Mikä sitä peli-idea on? Aivan vitu hyvä kysymys. Tässä on tarkoitus viedä tukkeja paikasta A paikkaan B. Kyllä. Eiks muka näytä siltä? Ei. Mikä kohta aiheuttaa ongelmia, ymmärtää. Se, että me ollaan kaksi kertaa hukutettu itsemme JP:llä tonne keskelle merta ja Celine Dion soi. Se voi olla, että se on hämmentänyt jotain. Se tietysti voi jonkun verran sekoittaa vähän sitä soppaa tietysti. World of Tanks Switchillä. Onko Switchille tullut oma World of Tanks? Ei mitään hajua. Et nyt vittu oo tosissasi. Ei harmaita aavistusta. Ja varmaan joku Blitz voi tai olla joku vastaava niinku. No siis Blitz se oiskin, mutta niin. Siis se olisi se, ei. Se on totta mobiililaitteet. Tai no en mä tiedä vaikka se. Mitä jos vaan kaataa sitten noin kuut siellä paikassa B? Ei se niin toimi. Tuo on hyvä kysymys. Niin minkä takia me mennään vaan jokaisen Lambermilliin hakata siitä vierestä niitä puita alas? Aivan! Jos te haluaa jotain vitun lautoja, niin kaatakaa ne puut siitä vittu vierestä. Kaatakaa se Lambermille. Niin. Siinä on puita. Mä näen tien. Niin mäkin. Mä tuun vaan vähän vinossa. Mikä on kaatumistilanne? Vitu hyvä kysymys. Mä en tiedä mikä se on tilanne. 7-2-6.5-1. Tosta tulee sen verran korkeata matikkaa nyt, et kun kukaan enää messissä, niin miten tää toimii. Kyllä. It's fine, rubber bray, it's fine. Rubber bray. It's the rapapper. Can I have some rapapper? And ananas? Parapa the rapapper. Rapapapper. Rapapper the rapapper. On kyllä harmi, että ne ei korjannu sitä vitu. Ne teki se uusista versioon, sit parapat sitä, ne ei sit korjannu sitä edes ollenkaan. Mikä se on rikki? Häh? Mikä sinne rikki? No ne ajoitukset ihan päin perset. Se on niinku siis rytmipeli ajalta ennen rytmipelejä. Niin no joo, sit se voi olla vähän haastava. Ai niin vittu, Mika kuukutti ladansa muuten alkuviikolla. Totta! Se oli vielä press X to respect. Press K to pay respect. No vaikka K. K! Se on joku kyrillinen X, mitä ei enää olemassa. Ilmeisesti ne käytää enää X. Näin mä ymmärsin. Haloja. Karage! Wuhuu! Good for you! Tää kuinka helppo olis päässy näin pitkälle. Niinpä. Tää on oikeestaan karakeja. Ei tänne tarvinnu kuin yhden vaan. TÄÄ! Niin. Eiku niin, paitsi ei, et multhan hävis. Eihän sinne ikinä tarvinnukkaan muuta kuin. Ei niin, sitä paitsi et multhan hävis nyt autossa vitun teltta siit takaa. Pestariteltta hävis. No täältä voi poistaa sen pestariteltan muutenkin nyt. Tää on nyt ensimmäinen karake. Eli
Oliko siinä nyt sit silleen, että siinä oli vaunussa kaksi pistettä ja tosta festariteltas kaksi pistettä? Jääti, katsotaan. Ehkä. Katsotaan mitä sä sanoo sit. Ja se sanoo, se on, joo, se on karage parts. Kahden pointsin karage parts. Se on toi festaritelt. Okei. Koska mä olen sen pois. Joo. Se on vähän se, että meidän on pakko hakettaa ajaa tuot saarelta noin paskat tänne. Niin on, koska näille ei tehdä niin juuri mitään. Niin siis ellei me löydetä niin jotain tuolta matkalta, mutta niin, tota... Tukki puolelta näille ei kyllä tehdä yhtään mitään. Ne eivät tule olemaan tukkivia. Miksei täällä ole yhtään mitään mitä avata? Jesus fucking Christ. Why? Oi, tästä tulee kyllä semmonen sompaaminen, että... Eiks täällä ei oo kuin yks Lambermillikään? Kartassa. Joo, ei täällä oo kuin yks. Se on tuo, mistä me lähdettiin. I can see clearly now. In it on. La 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 la. Bright sunny day. Hey. Totta niin. Vittu, toi meni hienosti. Erittäin. Tota, mitäs me nyt tehdään? Mä en tiiä. Muuten kai, että mun pitää mennä kohta nukkumaan. Niin, okei. Jatketaanko me matkaa ja etsitään autoja vai lähdetäänkö me ajat noilla tuolta paskolta tuolta saaresta? Mä otan vaan vähän repar-shettiä tossa noin. Niin, pitäisikö vaan mennä availemaan noita watchpointteja näillä periaatteessa? Niin, mietin, että jos luotetaan vaan siihen, että me löydetään uudet autot. Niin. Se on mun mielestä aina... Toiveajattelu on aina parasta. Lähdetkö menee sinne fuel stationille päin niinku? Lähden, mut täältä ei pääse sinne, täältä loppuun tie. Mä käyn hakee tuohon aikaisemman watchpointin tuolta keskeltä mettään. Tarvitaan vaan burgamaan tätä niinku tälleen niinku pikkuhiljaa. Näinhän se on nähtävä. Otin vaan repair-kittiä messiin ja go. Oho. Vittu bensatankki on taas ihan vittu mitä se on. Ei tunnu missään. No se on ihan tässä se watchpoint ihan vieressä. Ei tullu hirveen pitkä ekskursio. Se on niin siisti ääni tässä autossa. Niin siisti ääni. Täällä ei oo mitään. Fucking nothing. Se on hyvä se. Periaatteessa tällä hetkellä ainoat, millä me saatais mitään tukkeen raahattua, on ne, mitkä on siellä saarella. Niin. Mä tavallaan haluaisin lähteä etsiin uusia autoja täällä. Vähän vaikuttaa siltä, että täällä ei kyllä ole. Sekin voi olla. Mitä sä luulet, nyt kun mulla on bensatankki tänne, tuleeko tähän lisää painoa tähän vaunuun? Edge, onko sulla mitään tietoa, että painavampi tosta vaunusta, jos on täynnä bensaa? Kyllä mä veikkaan, jos sen 3200 litraa sinne tankkaat. No siis sen verran mä laitoin sinne, myös mietin, että ottaako tää huomioon sen painon. Kyllä mä veikkaan, koska se on ainakin meikäläisen näyttää, kun se uppoo syvemmälle se siinä, kun sä tankkaat. Kyllä, sitten ottaa sen. Eiköhän se sitten ota. Tadaa. On painavampi. No niin mä vähän mietinkin. Niin, no mut meidän pitäis joka tapauksessa ajaa ne 4320 tänne, että me saadaan tukkikamat. Niin.
No, kyllä mä melkein näkisin, niin... Mä olisin halunnut niin lähteä etsimään niitä uusia autoja täältä. Mulla ei oo bensaa täällä, mulla on spare-wheel vaan. Niin, sulla on niinku bensaa ja meikäläisellä on repair-kit, niin... Kyllä. Varsinkin, mulla on jo 247/600 damagea tässä näin, että... Vitun kiva. Jätkä laulaa ja kaatuu hienosti. Ei tää mitään muuta vaihtoehtoa. D5-35 on sama homma, että toihin ei saa mitään niinku... tukkeihin liittyvää. Tuolla on E7-31 nolla. Se on vittu siistiempi laite ikinä. Se on kovempi kuin tää vitun D-vitun tankkipaska. What? Oh my fucking god. Kun tää on D jotain, niin toi E7-31 nolla, niin se on vielä kovempi jätkä kuin tää. Siin just challenge, mitä mä vedin ennen kuin me ruvettiin pelaamaan, niin... Niin onkin, mut en mä usko, että tohonkaan saa mitään. Ei mä, voi olla, ettei saa, mä menkään katto. Mä oon aika varma, et siihen ei saa mitään. Mut se on siistimpi kuin tää, se on ihan vitun makea. Tätä mä en oo kaikina ajanut, ja tää on se viimeinen niinku... Jep. ...avattavissa oleva. Eiku mitä vittua? Kansiku. Miten sä sinne peedit jo? Mä hyppäsin sinne. Vaik... Okei. Toinenkin sit, toinen just semmonen, että tohon pitäis saada semmonen joku vitu ohjussiilo tohon. Ei ku ohjussiilo, ku vitu ohjus. Ohjussiilo. Joo, ohjussiilo. Mä haluun nähäks se vaan niinku kantaa semmoista ohjussiiloa tossa päällä. Joo. Ja sit lähtee joku Patriot missile suoraan ylöspäin. C7301011189899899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 9
Mä oon aika varma, että näihin ei saa kyllä vittu, yhtään. Vittu, tässä on hyvä tää ääni. Tää on ihan vitu hyvä ääni tässä loppuksessa. Kuluttaa myös semmoista kuulit niinku 50. Tää on niinku, tää on niinku laitteiden laite. No. Suotana sentään. Vittu, tässä on magea ääni! Voi moro, tää sisäkuvakulmakin on ihan sikakova, kun tää tilaa. Niin, tää on tämmönen futuristinen sci-fi. Kyllä. Tässä pitäis olla vielä möreempi töötti, kun ois kaikis. Kong, Kong. Just, joo, just sellainen. Tää on semmosen, se Inception ääni. Just sellainen, maista, just se. Enimmäkseen kutsutaan Inception äänessä, mutta sitä ei oo ees koko Inceptionissa. Niin, se on siinä. Trailerissa. Siin, niin. Niin. Tai sit se mikä on Mass Effect 3, kun ne tulee ne Reaperit. Siinä tulee semmonen kieltämättä ihan helvetin mun nälkä. Alkaa rasvaa. Striimi rupee toistaa itseänsä viime perjantailta. Voisikin kohta laittaa. Laittaa pakettiin. Elkeinpä. Anna mulle vielä muutama minuutti. Tuolla. Garagella. En oo kattonut kokonaan Punisheria vielä. Sen takia mä ajattelinkin ruveta vähän safkaa tekemään. Mä en oo kuulees aloittanut Punisheria sieltä vielä. Kyllä mä sen katon jossain kohtaa. Vittu, missäs kohtaa sitten satana niin. Mulla on nappula tässä mun nenää ja mä en tiedä usko, jos mä painaan tätä. Aha. Kyllä. Inception. Horn. Nappula.
Tami, mitä sä teet huomenna? Mä oon kännissä. Kyllä. Oho. Mitä mä saan muuten tehtyä sut? Mä voin potettaa sut. En mä tiiä. Kuulpa Kimmika. En mä saa olla mitään. Kuulpa Kimmika. Tami, mitä sä teet huomenna? Typerä juttu. Mitä mä teen huomenna? En mä niin sano, ei ketään kiinnosta. Se oli vitsi. Ai okei. Okay. No one actually cares. Me tiedetään, että sä aiot olla anginassa ja masturboida. Ei ku, mulla on ihan aitoja kavereita. Ei missä. Mä oon todettu. Miljoona kertaa todettu 4-vili-vodkassa, että sulla ei oo kavereita. Eiku nyt mulla on. Me ollaan pelaamassa Descent lautapeliä kuule. Se ei oo hirveen hyvin balansoitu lautapeli. Se on pituutta. Ei se oo. Se. Koska se ei oo hirveen hyvin balansoitu. Ää, oot tommonen negatiivinen. Kyllä mä oon pelaamista. Siinä on myönnetään välillä ehkä hieman hero-painotteisia tehtäviä ja välillä overworld-painotteisia tehtäviä. Vähän assuja. Mites sulla on Sami toi sunnuntai? En mä osaa sanoa. Mä luulen, että sä striimaan viikonloppuksi. Kyllä mä striimaan oikeassa tapauksessa niinku siis. Jaaa. Ois vähän pakko saada tää muuta rallipakettiin niinku sitten ennen ensi viikkoa, jos sulla on taas iltaan. Niin. Totta toikin. En mä varmaan... En mä varmaan oo tekemässä mitään. Pitää kattoo sitten. Mä voin tietysti olla myös kuollut, että niinku siis... No, sekin voi olla. Suinkaan mikään itsestäänselvyys on, mutta... Niin. Tää pitäis vaan sit saada hoidettua. Miten pitussa mä voin jäädä jumiin tällä? Mä en tii. Tähän saa log-carrieri, medium logeja saa isompaa kivu. Niin, mutta ei saa nosturia. Ei saa nosturia, ei. Tää on sinänsä paskaa, koska... No, mut medium logit riittäis periaatteessa silleen. Vittu, oikeesti! No? Mä oon jumissa tällä vitun isolla tankilla. No eihän se nyt oo vittu mahdollista. No ei, pakko pakittaa tosta noin. Kaikki renkaat vetää ja... Saadaan palautetta ja silti ei liiku. Hetken nauraa sun. Nolojat. Fuck you! Nolojat. Mä oon niin lähellä watchpointtia, että... Watchpointtikin nauraa mun. Mä huomaan. No nee! Mikä Davis 37 tuolla on auki? Eiku... Davis 37 on ne vilpille niin, aloittaa. Joo, vittu mä oon kännissä. Neppa. Meidän on pakko hakea tuot... Tirsk. Meidän on pakko hakea tuot saarelta noin vitun paskalaitteet pois. Niin, ne on ainoat mihin saa nosturin. Jep. Tässä pelissä on se huono puoli, että tätä ei tekis minun lopettaa ollenkaan. Ah joo, tässä on koko ajan jotain, mitä voisi niinku tehdä, että tässä ei periaatteessa ole mitään. Silleen, no niin. Ei oo nyt mitään tekemistä, niin... Ei joo. Nyt mä vaan ajelen ympyrää täällä. Aina jotain tekemistä. Mutta aina ei voi voittaa. Ei se joka kerta. Ei ees joka kerta. Voisin ajaa tän sinne. Karakelle. Aika hyvä idea. Kulla. Vittu, tuolla on lomberlokkioski ihan vieressä kuvassa jotain millä nostella. Miksei näissä mapeissa ole enää silleen niinku... Eiks siinä ihan ensimmäisessä mapissa ollut se helvetin nostin siellä niinku penassa? Oli silleen niinku, että hei, hello, tervetuloa, tulitte lokkioskille. Niin. Tässä on teille Mussolinin koora. Have fun. Itse asiassa niin muuten olikin totta silloin. Nyt tää peli vaatii jotain yrittämistä oikeesti. Come on! Ihan paskaa. Mä halutaan mutarallata täällä näin. Niin, let me mutaralla.
eikä välittää mistään seuraamuksista vastaavasti. Näin on. Just let us be. Anna mu elää mu. We're the kids in Soviet Russia. We're the kids in the Soviet Russia, wow! Just se. Jep. Just let us be. Putin, leave us kids alone. leave us kids alone. Kuinka vanha sä Sami olet? Mä oon ihan lapsikategoriaa vielä. Niin. Yli vai alle? Yli puolet 30 takana. Höpöpä. Niin. Kiipeäpä nyt sen saaren yli vitun paskarekka. Ai vittu, mieti pitäis päässä tyhjentää ihmisten mökeillä niitä tai siis noita vittu paskahuuseja. Se on se jatko-osa, mikä täällä tulee. Se on se shitrunner, katso. Shitrunners. Spintire shitrunners. Kyllä. Vaan tyhjennetään joukkotapahtumien jälkeen Bajamajoja. Ai vittu. Joskus on jossain promissin rokissa, jossain hevon vitu helvetissä. Niin, mieti kun se on silleen, että siinä on semmonen nosturi, mikä Bajamajan ympäri, ja sit se kääntäis sen silleen niinku väärinpäin, sit sä et valuis se kaikki paska ulos aina. Sitten olisi silleen, että sun täytyy kaata sen toisen lavalle. Sitten sieltä tulisi aina kaikkia pissejä kakkaa. Sitten siellä olisi kaikista parasta, jos joku hipsteri, joka on sammunut sinne vittu kannabispäissään sinne kyttiin. Niin sitten tippuisi sinne kakkaan ja sitten olisi silleen... Se olisi hauskaa. Koska niinhän Bajamajojen tyhjennys toimii. Joo, niin se on aina kannabispolttavia vittu hipsterit. Vittu huumeidenpolttajat saa. Miksi täällä on näin vitu syvää? Kannabiksen piikitteet. Eiku niin totta. Käytät ihan väärää termistöä. No mä oon kato tämmönen uskovainen, niin mä en tiedä noita huumeita. Streittari. Joo, mä oon tämmönen streittari, mä oon X-jäni X-jän kanssa. CM Saarlainen. Kyllä. Lisäksi vodka ja huonoja naisia. Totta. Hyväksyn tämän. Rupee olla kyllä vähän väsynyt meno. Ai vähä? Vähä. Mulla on ollut puoli tuntia. Aistivinani niin tässä semmoista pientä väsynyttä meininkiä. Mä vaan painan kaasua pohjassa ja mä menen eteenpäin täällä vitun paskarekalla, jos mä pääsisin täällä eteenpäin. My summer car olisi kyllä helvetin hyvä, että siinä olisi kauan. Se olisi ihan vitun kova. Sit se voisi pitää kaikki miitteen. Kela kuinka kauan me kasattaisiin niitä autoja. Vittu ikuisesti. Ne. Ei, mä kasattais niitä just sen verran, kun pitää. Mä saasin faijan kanssa kasattua. Hyvä. Mut sit meni hermot siihen peliin, kun sit voi vaan cheatata täysin, ketään ei kiinnosta. Miten se voi cheatata? Sun ei tarvii edes rakentaa moottoria ollenkaan. Koi. Jos sä vaan hinaat sen sinne katsastusasemalle, kaikki muut paitsi moottori sinne, niin se menee läpi. Menee läpi katsastuksesta. Mä olin vähän silleen, nee. Aha. Ei tässä ole mitään järkeä. Okei. Okay. Niin, laitat kaikki muut kiinni sinne, penkit ja... Niin. Kaikki tämmöset niinku muut kiinni. Ups. Sitten, on tekijältä jotain unohtunut. Niin, sit sulla on se pakettiauto, millä sä voit pitää niitä kaljahommia sun muita, niin... Sä voit vaan hinata sen sillä sinne. Sitten työnnät sen sinne pukille. Katsastusmies tulee sillä, joo, läpi. Okay. Sen ei oo moottori. Well, that's shit. Niinpä, se ilas mulle koko My Summer Car. Ja sitten 0-10 Would Not Bang. Would Not. Mikä silittäisin teiniä? Ei se ollut mikään silittäisin teiniä. Ei se ollut teinejä. Ei. Voi herra jumala, oiskin ollut teinejä. Mitä sä nyt tarkoittaa? Mä en aio toistaa sitä. Koitan pitää mahdollisimman matalaa profiilia. Vähän niinku se... Vähän niinku se Drake-miimi. Meemi. Mä en tiedä mikä on Drake-miimi. Kaikki muut tietää, se riittää. Okei. Okay. Hirveen usein on tilanne niin, että kaikki muut tietää, mä en tiedä. Olen huomannut tällaisen elämässäni.
Mut mä oon hyväksynyt kohtaloni. NTKT, ne tietääkö tietää. Näin on. Me ei haluta tähän puolesisterin lisää bensaa. Miksi me haluta? Koska me halutaan näillä rahata tukkeja. Se on vähän se pointti. Se on totta. Eihän me ei me tarvita kuin se yksi sieltä, niin jos sä saat sen sieltä tykitettyä, niin mun ei tarvii niinku... Me tarvitaan yksi... Nostin. Niin siis periaatteessa niin, voithan se olisi saattu... Periaatteessa mä voin hinata ton sun... Niinku laitetaan... En mä tiedä toimiiks se, jos laitetaan napan, niin ei se toimi silleen. Ei samaan aikaisesti pysty hinaa silleen. Et sä ajaisit sillä toisella ja mä hinaisin tota toista. Ei, pitää pystyä olla vaan se yksi. Niin, se D-materialisoituu sieltä jos. Niin. Ei Sami saanut potkuja nelinpelistä. Älä rupe kieltämään, se on totuus. Ei pidä paikkansa. Kyllä. Se ei oo virallisessa pöytäkirjassa, ei oo. Sama sain potkusta möläytysten takia nelinpelistä, kyllä. Ei pidä paikkaansa. Äänestys oli 3-4. Fake news! Ai niin, tää on taas tätä. Ei vaan saat fake news. Ei kun saat. Sä yrität pilata mun maine. What? En minä tiedä, mua väsyttää aivan vitusta. Sä oot yhtä vitu fiksukin näissä hommissa kuin Trump. Niin no, onkin totta. Ei se on nelipeli kyllä vilallinen tuu. Ei oo vilallinen kanta. Samin logiikka on oikeesti yksi kovimmista logiikoista mitä löytyy. Mm-hmm. Se on mahdoton rikkoa mitenkään, se on aina oikeas. Mm-hmm. Se on totuus. Jossain vaiheessa niinku todellisuus. Se on vähän niinku, mun crazy talk standi, mut sulla on niinku... Crazy logic. Mm. Se on niinku siis todellisuus muuttuu sen mukaan. Jos sä sanot jotain, mikä on ihan vitun väärin. Kyllä. Niin crazy logic vaihtaa sitä silleen, että se oikeesti pitääkin paikkansa loppupeleissä. Ymmärrän. Kiitos Kolmar. Niin. Mitä äänestin itseäni vastaan? Niin, kenen mielestä Tomin pitäisi olla kenkään äänipelissä, sitten on 4 kyllä ääntä. Ei, kun niitä oli 3. Ei, mut tässä bitchissä niitä on 4. Ai niin. Tyhmää, että sä äänestit itseä. Niin. Se on vähän niinku tossa, Resistanssissa, kun mä olin hyvisten puolella ja sit mä halusin sekoittaa pakkaa, koska mun mielestä se oli ihan vitu hyvä idea. Niin. Se helpottaa muun muassa ihan helvetisti, jos joku päättää Resistanssissa vähän sekoittaa pakkaa. Joo. Tai sit se, kun me oltiin se pika Resistanssi, missä me oltiin pahiksi. Ja sit me äänestettiin toisiamme. Me oltiin siis... Tota mä muistan. Niin. Kyllä se oli niitä pika hommia. Me koitettiin kato Duke and Jivata ensimmäisellä vuorolla. Jos me oltais selvitty siitä ensimmäisestä vuorosta, niin meillä olisi ollut niinku kestävä alibi. Kyllä. Mutta me molemmat jäätiin sit siihen ensimmäiseen vuoroon. Mutta se olisi ollut täydellinen, jos me oltais selvitty siitä ensimmäisestä vuorosta. Joo, siis moni asia olisi täydellinen meikäläisen. Cunning plan would have been worked. Tarvitsä niinku jotain henkistä tukea siellä? Ei, mä tää tuun ihan vitun hitaasti, kun tää jättää ihan niin väärään suuntaan niinku. Ai kato vittu, niin onkin. Hops. Sitä mä tässä niinku vähän... Mä alan huolestua. No kun mä... Ajelin täällä vaan. Tost on... Voin piirillä jotain kyrpiä tänne sillä aikaa tälle. Ai saatana. Mieti kun tähänkään ei saisi nostaa. No okei, pakko tähän nosturi on saada. Mieti kun ei saisi. Se olisi hauska. Se naurattais mua. Sit kieltämättä mä en tiedä mitä helvettiä me tehtäis siinä vaiheessa niinku. Me aloitettais alusta ja otettais B375. 131. Niin, tai 131. Eli jaa, Kimmo. Vittu, Kimmo, sano nyt kuule Harrille, että perkele nyt on tilanne päällä. Pystyn nukkuun vielä.
No niin, nyt pääs asfalttitielle, niin kuule, nyt tullaan kovaa. Tuu muta lentää renkaista, ais. Mitä vittua? Mitä helvettiä tossa tapahtuu? No idea what you're talking about. Mä ajoin tätä tietä ihan vitun kovaa. Ja mulla ei edes oo diflockia päällä tällä hetkellä. Niin, totit yhtäkkiä vitusti lämää. Joo, siis mun renkaat niinku, vähän niinku räjähti. Ja nyt mulla on 494 damagea. Ja mun autosta vuotaa ehkä bensaa tai öljyä tai... It's mitä fine. Vittua tossa tapahtuu? It's fine. Niin, musta tuntuu, että sä rupeet näkee jotain hallusinaatiot vaan sen. Mitään tapahtunut oikeesti. Ei, ei. Siis mulla tulee ihan vitusti... kipinä. Mitä meinaa sit sanoo? Mitä meinaa sit sanoo? En mitään. Mulla tulee ihan vitusti... mulla tulee kipinöitä. Kyllä me kaikki tiedetään, mitä sä olet sanomassa. En mä ollu sanomassa mitään. Sami, me tiedetään kaikki, mitä sä olet sanomassa. No mitä muka? Mä ajoin ihan täysi, sit mun renkaat räjähti. Mun tulee autosta öljyä. Ja... tota... nyt mun tulee pakoputkesta. Pääset sä nyt ees tänne asti? Mä twiittaan. Fuck you! Mä laitan todisteet siitä, että mun tulee... mitä vittu sä teet? Mika! Näetkö, kun mulla tulee liekkejä mun pakoputkesta? En. Toi näyttää ihan vitun kovalta. Toi on vähän kuin mulla olisi joku KK sieltä tai AK. AK 47. KK tai AK. Niin. En mä tiedä vittu mitä lähdössä. Koitan mut työntää sua tonne maaliin. Ei tiedä. Fuck you! Tulee aivan vitusti kipinöit mun autosta tätä. No ei, valitettavasti ne ei tuu internetin yli. Niitä tulee aivan vitusti. Oho. Liian pitkälle. Meni liian pitkälle. He went too far. He went too far. Mikä vitun takia tää äsken? No, et. Mun toi bensakulutuskin on muuttunut punaiseksi nyt. Miks on muuttunut punaiseksi? Edge! Mitä tää tapahtuu? Älä töni mua! Anna mua elää. Hei, mitä vittu sä teet? Sami kaatu. Oi vittu, sä oot kyllä paska. Ihan vitun paska jätkä mikä. Valitettavasti Sami kaatu. Tota ei lasketa. Mä en hyväksy ottaa tota ei lasketa, ei tuu kuulu tähän. Totta kai se kuuluu. Kaikki kaatumisten hukkumiset kuuluu. Tää ei oo nyt reilun pelin mukaista. Mika, miksi sä mountaat mut? Mä establishan dominance. Mitä vittuu sä teet? Establish dominance! Tota... vittu, tai näyttää väärältä. Näyttää ihan tosi väärältä. Näet Mika. Siis on paljon asiat vielä. Mä en pääse Sami irti susta. Mä en pääse yli susta. Tiedätkö mikä on siistiä? Se, että sä et oikeesti pääsis ikinä irti tosta autosta. Mitä me ootas loppu? En mä voi asentaa crane supportin. Ai jaa, no en enää. Mika, mennäks nukkumaan? Sieltä. Ei, tää on ihan hyvänä. Vittu, tää on paskanen tää auto. Voi terve! Siisti. No homo, takaks nyt ei koske. Totta. Hei, kiitos. No hyvä. Tosi kiva juttu. Mä nyt vaan ajattelin näyttää niinku... en mä tiedä, jotain. Mä oon väsyt tähän vitusta. Ja mun on nälkä.
sitten muuta kuin syömään. Eiköhän se ole siinä. Se oli siinä. Tää oli kivaa. Menkää nukkumaan. Perkele. Oho, Desktop Audio vähän klippaa tuo. Ihan kovaa toi tulee toi Inception Horni tuot läpi. En osaa sano yhtä. Meikään tulee muun muassa ihan helvetin kovaa, koska OBS:nkin toi homma menee niinku punaiselle. Maximum Inception. Eiköhän siinä. Katsotaan se sunnuntaita. On pakko saada viimeisteltyä tää ennen kuin Sami menee taas töihin. Huomenna ei tuu mitään, sen muu on sanoa sataprosenttisesti. Huomenna ei tuu mitään. Mutta sunnuntaina ehkä. Ehkä.